Joo joo, tervetuloa kaikki pitkästä aikaa taas podcastin pariin. Tänään onkin luvassa erikoinen vieras erikoisjaksoineen nimeltään Luigi Giuliano de Anna, jos mä mainitsin nyt nimen oikein. Tervetuloa paikan päälle. Giuliano. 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 Tarjaa vähän kovemmalle täältä näitä. Pistä mikrofoni vaan vähän. Joo joo. Uskollaanko me esitellä kaveria? Sulla on niin paljon kaikkea, että jos sä haluaisit ihan aluksi vaikka esitellä itsesi katsojille, kuka olet? Ai kuka minä olen? No, minä olen italialainen, eli syntynyt Italiassa, asunut Suomessa noin 50 vuotta ja eläkeläinen, entinen professori. Vaatimaton esittely. Mitä se tarkoittaa, että sit, kun on emeritusprofessori, onko se niin kuin eläkkeellä oleva? No, periaatteessa tarkoittaa sitä, että voi tehdä työtä ilman seksiä. Mitä hittoa? No, eli se tarkoittaa sitä, että voit jäädä siellä yliopiston tutkijana, ohjaajana ja käyttää sitten ne yliopiston palveluita. Siis luulisin, että opettaja ei koskaan loppu olla opettaja. Se on elämän ura. Joo, nyt se tässä pysyy. Se tää vähän painaa, kato tää. Ei se No niin, nyt on kaikki kunnossa. Sanoit tuossa ennen lähetyksen alkuun, me laitettiin nyt meidän vakiolipun tilalle uusi taulu tähän näin. Siinä on nytten... Osaatko kertoa meille tästä taulusta, kuka tämä henkilö on? Niin, tämä henkilö on Giuseppe Acerbi. Ja se on Suomelle tärkeä ihminen, koska hän on se, joka on tehnyt Suomesta tunnetuksi Euroopassa. Eli hän matkusti Suomen kautta Nordkapin vuonna 1799. Yeah. Ja sitten hän kirjoitti... Hän kirjoitti se kirja Travels to Finland, Sweden to the North Cape. Tuossa näkyy nimi just tuosta, mistä pullo oli. Noin. Ja tämä kirja oli hyvin suosittu Euroopassa. Ja mikä oli uusi, oli se tapa, miten hän kuvaili suomalaiset. Eli suurella sympatialla oikeastaan. Ja jos verrataan, miten hän kertoi suomalaisista ja samelaisista, me näemme, että hän näki, että suomalaiset ovat semmoinen uhreat, rehelliset, rehellinen kanssa, kun ne samelaiset ovat juoppuja ja tutkivat hänet koko ajan. Mutta se oli se kuva, mikä sillä jalla oli. Okei, mielenkiintoinen kaveri kyllä. Kyllä hän oli, ei Helsingissä, koska Helsinki ei ollut vielä todella olemassa, mutta hän tuli Turkuun ja Turun kautta Vaasaan, Oulu. Hän oleskeli Oulussa muutamia kuukausia, jossa hän oli ensimmäinen, joka kokeili magnetismi, eli hypnoosi. Siis, hypnoosi. Joo, siellä oli Oulussa yksi henkilö, joka oli tuonut Suomen tämä, joka liittyi silloin vähän magian. Niin luuli, että se oli jotakin omituista. Mutta, ja Acerbi epeili, koska hän oli Ranskan vallankumouksen lapsi. Mikrofoni vielä. Mitä jengi puhuu vielä? Mä katson varmasti, että mikrofoni vaan toimii, että noin chatit ei tule jäljessä, kun jengi sanoo, että vieraan mikkiä kovemmalle mikseri. Se on jo täysillä siinä. Ja se on mikki on sen edessä. Onko se nyt varmasti oikein päin nyt se mikki? Haluan vaan tarkistaa. No niin, nyt kuuluu. Sorry. Jees, ei, se oli hyvä. Sorry. Mut siis mua heti, kun sä puhuit hypnoosiin, niin mä heti heräsin.
Mitä sä tiedät hypnoosista? Aina, ei mitään erikoista. Varmasti. No niin, joo, nyt on hyvä, jes. No niin, loistavaa. Sä kuulut myös Maltan ristiritareihin, ja sulla oli paljon siinä iso CV siinä pelkästään Maltan ristiritareissa. Kauan sä oot ollut Maltan ristiritareissa? Vai onko se Maltan ristin ritarit vai mikä se on? Se on Maltan ritari. Eli se on okay. se alkuperäinen nimi on hyvin, hyvin pitkä, mutta me käytämme semmoinen lyhennössä Sovereign Military Order of Malta. Ja se on mielenkiintoista, että on edelleen, minä vastaan sinun kysymys, eli minä tulin jäseneksi vuonna 1996. Ja se on mielenkiintoista, että se on se nimi military. Ja kysymys oli siinä, mutta onko teille aseita? Ei. Vastaus on, ei todellisia aseita, se on uskonnon tai niin, uskonnon aseita. Että, onko ne symbolisia? Että, niin, se on symbolisia, että aseilla autetaan köyhiä ja sairaita. Se on se, miten ritarikunta tekee nykypäivän. Eli se on se taistelu, että hyvä ja auttaakseen ihmisiä. Ja oikeastaan Maltan ritarikunnan on punaisen ristin jälkeen on maailman suurin avustusorganisaatio. Siellä on noin 80 000 vapaaehtoista, siellä on sairaaloita, lääkäreitä ja melkein jokaisessa maassa. Ja se on, siellä on myös diplomaattinen status, eli se on valtio, jolla ei ole oikeastaan maata. Se on mielenkiintoista. Tai on hyvin, hyvin pieni pala viakonduttilla siellä, missä Nicole on oma kultaseppe. Suosittu kultaseppe, mistä hän ostaa kaikki. Nämä on Venäjältä. Liittyykö punainen risti jotenkin maltoihin, kun niillä on vähän samanlainen logo? No ei tietysti, se on vain risti. Risti on tietysti se symboli. Onko se vain risti se symboli? Mitä se symboli niin kuin merkitsee yleisellä tasolla? Mitä se tarkoittaa? Se on vähän erikoisempi risti. Joku sanoo, että kun tomaatin halkaisee kohta, se näyttää vähän samalta. Se. Niin, se pitäisi olla ne 8, miten se suomeksi sanoisin. Eli kristinuskos on 8 peruspilaria, sanotaan näin. Että se symbolisoi tämä Malta, niin sanottu Maltan risti, joka on erilainen kuin se plain cross, joka on se Kristuksen. Mutta siis, en tiedä, jos teille on tullut koskaan mieleen siitä, että risti, jos puhutaan rististä. Yeah. Eli kristinuskon symboli on risti. Eli se on se, siinä Jeesus on kuollut siihen. Eli se vähän kuin meille tulisi nyt uusi uskonto, jonka symboli olisi sähkötuoli. Mä en tiedä, jos ihmiset ajattelevat siitä, että se on kidutuksen symboli. Mutta eli me näemme, miten symboli, joka alun perin voi olla vaikka paha tai negatiivinen, sitten voi tulla positiiveksi. Se onko akaristikin vähän semmoinen asia? Joo, kyllä akaristi oli hyvin vanha auringon symboli, aurinko tai universumin symboli. Ja näet tässä akaristi Intiassa, Nepalissa, Islannissa myös. Kun sanot auringon symboli, se on oliko se aurinko vai musta auringon symboli? No symboli, siis se aurinkon, mitä voisi sanoa, se on universumin pilari, jos se olisi aurinko ja olisi elämä. Ja se akaristi myös symbolisoi ajan kulku. Ja kun te tiedätte, että akaristi on käytetty Suomessa ennen Hitlerin aika, se on ehkä edelleen lentokoneissa. Niin, lentokoneissa, joo, ilmavoimien symboli. Okei, se sitten ristin merkityksestä. Mutta sitten toinen kysymys tulee, kun sä sanot, että olette vähän niin kuin teillä ei ole maata. Mutta missä teidän niin kuin kahdella on joku pääkonttori jossain? Niin, pääkonttori on Roomassa, siellä viakonduttilla. Eli se on
Eli tuo on niin kuin oma valtio, eli se on ekstraterritoriaalinen alue. Onko se vähän niin kuin Vatikaani? Joo, se on vähän kuin Vatikaani. Okay. Joo. Myös Vatikaani on sanotaan, pieni maa, mutta siis se pinta on pieni, mutta kuitenkin on valtio. Ja Malta ritarikunta on tunnustettu, noin 100 valtiota on tunnistanut Malta ritarikunta, mutta ei Suomi, koska se on katolinen organisaatio, Suomi ei halunnut. Ja myös sen takia, että Suomi ei halunnut sen periaatteen, että voi tunnistaa valtio, jolla ei ole maata, koska sitten olisi tullut seuraavaksi kysymys, että Palestiina olisi ollut kysymys siitä, että miksi ei voi tunnistaa sitten Palestiinan valtiona, vaikka se ei ole vielä valtio. Miten sä sitten, kun sä päädyit Maltan ristiritareihin, niin oliko se prosessi helppo, miten kautta sä niinku pääsit sinne? Niin, no kyllä se on semmoinen, että ei voi hakea siihen, mutta he hakevat sinut, sanotaan näin. Että se on yleensä kaikki näissä organisaatioissa, se on varmasti sama myös vapaamuurien kanssa, että sinne voi mennä etsimään jotakin osoitetta ja soittaa sinne ja sanoa, että minä haluan tulla jäseniksi. Mutta he katsovat vähän ympäri ja katsovat, kuka olisi sopiva siihen. Ja sitten tulee kysymys, olisiko sinä kiinnostunut sitä. Eli sitten alkaa se prosessi. Mutta maltariterikunnassa kaikkein tärkein on, että on katolilainen, eli aktiivinen katolilainen. Okei, se on onko se yksi ero, mikä ero on vapaamuuri? Vapaamuurihan vaatii, että uskotaan korkeampaan voimaan. Maltassa pitää olla katolilainen. Joo. Onko jotain muuta, millä tavalla ne eroaa esimerkiksi vapaamuuri? En tiedä. No, tulee sitten sosiaalistatus. Eli otetaan huomioon myös, mikä on sinun asema yhteiskunnassa. Mutta myös vapaamuurit tekevät sen. Luulisin, että ne ovat myös kiinnostuneita siitä, että otetaan jäseniksi ne, joilla on jonkunlainen vaikutusvalta. Ja ennen Maltan ritarit olivat ateleita, mutta nyt ei se enää niin ehdoton. Nyt otetaan kaikki, jotka ovat hyviä katolilaisia. Tämä ateellisuus nykyään ei ole ennen muodissa. Tämä paavi ei ole hyvin kiinnostunut näistä vanhoista perinteistä. Joo, mä oon kuullut, että siellä sisällä käydään vähän taistelua. Että siellä on jotkut papit on niinku puhunut, niinku, että vanhat jutut pitäisi tuoda takaisin. Että vähän kritisoinut sitä uutta pappia, on osaa heitä saanut potkut. Niin, joo. Nyt katolisessa kirkossa on meneillään kriisi, voisi sanoa, koska siellä on kaksi siipiä. Toinen on niin sanottu traditionalisti, joka haluaa pitää ne vanhat, kaikki ne vanhat säännöt, no, esimerkiksi riittillä, latinankielinen messu, ja sitten niin sanottu modernisti, joka katsoo, että kirkko pitäisi olla enemmän sosiaalinen instituutio kuin vain hengellinen. Ja se on se kritiikki, mitä traditionalisti tekevät niin paaville, että paavi on erittäin hyvä, sanotaan näin, poliitikko. Hän puhuu usein siitä, mitä tapahtuu yhteiskunnassa, mutta ei niin paljon hengellinen johtaja. Yksi mä katsoin joku dokumentti, missä oli tummaihoinen pappi, joka kuului sinne Vatikaanin ylemmistöön, niin se puhui just, että ne yrittää nyt saada Euroopan sille, että tulee paljon maahanmuuttajia ja ne yrittää niinku tuhota sen. Ja sitten siinä samassa dokumentissa näytettiin, mä en tiedä näinkö mä oikein, mutta paavi siis pussas jonkun ja mikä, kenen jalat ne oli? Siis niinku, mä en voinut uskoa silmiäni, siis onko tämä joku yleinen juttu vai mikä? Tämä on meninkin taas pari päivä sitten, mä keskustelin ystävän kanssa tästä. Voiko paavi suudella jalat? No, se on näin, että se perinne tietysti on se vanha perinne, että kun Jeesus pesi apostolien jalat. No, okei. Okay. Sitten ennen pääsiäistä katolisessa kirkossa, kirkkoherra tai piispa tai paavi Vatikaanissa, hän teki sama. Eli se
otat sille 12 henkilöä ja pese kädet. Mutta se, että nyt paavi on suudellut jalat, se on täysin... Se on joku pakolais. Niin, se on video on tuolla, noin mä en vaan usko niin, sitä. Se on täysin, mitä voisin sanoa, epähistoriallista, koska jalan suuteleminen kuuluu sille, joka haluaa osoittaa kunnioitusta ylemmille tasolle. Eli esimerkiksi kuninkalle. Mutta no, Paavi se oli kuningas maahanmuuttaja. No, voi olla se maahanmuuttajien kuningas, joka istuu siellä. Oliko se kuva haussa? Joku fii. Kato. No ei toi oo, ei toi oo haittaa. Ei kun mennään, miten tää mennään, missä on no väärä ikkuna aina. Niin, että se ei koskaan aikaisemmin tehty, eikä ei ole historiallisesti. Kato toita. No et sä voi pilkata kirkkoa. No en mä pilkkaa, mutta toi on. Mutta Henna suutele myös kettä, kun hän kävi... Joo, mä näin sen. Joo, siitä oli myös keskustelu. Jerusalemissa. Eikö se ollut Amerikassa? Tuossa just tossa. Toi. Joo, toi. Joo, just. Holocaust survivors. Niin, mutta onko se... No, en usko, että hän on käynyt Amerikassa. Sitten täytyy olla Jerusalem. Ootas. Oliko se? Joo, kyllä se on oikeassa, se oli Jerusalemissa. Niin, mutta no, sekin... mutta jos se pussaa siinä johtajan niin, kättä. Mutta sekin ei ole, mitä voisin sanoa, käytä sen sana oikein, koska no, me tietysti suutelemme naisten kettä. No okei, okay, se on. Mutta ei suutelen kettä, suutelen sormus. Koska jos minä tapan paavi tai kardinaali tai piispa, sitten suutelen, hän näyttää näin, että suutelen tässä hänelle, niin kuin hänelle on sormus. Ei suutelen kette, koska kette on siis naisille. Mutta hän en suutele kette. Se on järjetöntä, sorry. Mut missä tapauksessa suurellaan miehen kättä? No mafia. Niin, Niko tietää hyvin. Italialaiset juuret, joo. Eli se on näin, että italian kieli me sanomme, kun me haluamme osoittaa meidän kunnioitusta, me sanomme bacio le mani. No, me sanomme, että se on ironista, mutta Sisiliassa sanotaan, että näin bacio le mani, eli suutelen teidän kättä. Uskotko sä, että ohjaako joku paavia vai onko se oikeasti, joku, mä oon kuullut tällaisia juttuja, että niinku musta paavi on se, joka oikeasti niinku kaiken tämä, mutta niinku, tekeekö tämä ihan itse näin yksin tälleen vai onko? Joo, kyllä. Siis, tämä paavi Francisco, hän on kotoisin Argentiinasta. Ja Argentiinassa oli hyvin vahva poliittinen liike, niin peronisti, eli Juan Peronin poliittinen liike. Ja hän on nuorena kuulunut siihen, joka yhdisti nationalismi, voi sanoa fasismi, ja sosialismi. Ja sen sosialistinen puoli on hyvin vahva paavissa. Hän rakastaa köyhiä ihmisiä, se on tietysti hyvin hyvä asia. Ne vähän osaajat ja niin edelleen. Eli siksi hän on nyt johtanut kirkon vahvasti sille sosiaalisen puolueen ja maahanmuuttajat esimerkiksi nykypäivänä. Ja vähän unohtanut, että kirkko oikeastaan pitäisi hoitaa myös sielu. Ja sielu on jäänyt vähän syrjään. Okay. Mutta en usko, että siellä on joku, niin, joka tekisi näin. Mutta se on mielenkiintoista, että on kaksi paavia. Toinen paavi istuu vielä Vatikaanissa, se on se saksalainen paavi. Mikä paavi se on? Benediktus. Hän erosi
ehkä, mä en tiedä miksi hän teki sen. Se oli ensimmäinen kerta kun kirkon historiassa, kun paavi erosi. Nyt alkaa kuulostaa epäilyttävältä, tuolla moderaatit vallassa ja sitten paavi on yhtäkkiä ekaa kertaa historiassa eronnut ja sitten sille tulee jesuitta paavi tilalle. Wow, mitä tapahtuu? Mä en tiedä. Salaliittoja. Joo. Ilmestyy. Mutta mikä musta paavi niin kuin sitten on, kun aina kaikki puhuu musta paavista? Mutta on myös ennustettu, on yksi ennuste, joka puhuu nimenomaan musta paavi, siis musta, ihan musta, et Afrikasta. Ja sitten on, musta niin sanoin, se vielä Nostradamuksen ennuste, joka on, siis voi laskea, että meillä on vain kaksi paavia jäljellä, sitten boom, finish. Kaikki lompu, mutta en mä tiedä. Ehkä me emme ole täällä silloin. Mutta eikö katolilaisuus ole suurin uskonto maailmassa? No luulisin, että en tiedä, onko islamin suurempi kuin, en tiedä. Katsotaan. Eikö katolit ole joku miljardia? Mutta täytyy myös sanoa, että se on kristinusko, koska kristinusko on jaettu tietysti monien eri. Kristinusko 2,2 miljardia. Joo, mutta se on kristinusko, eikä katolinen. Aa, niinpä se onkin, joo. Ne on kaikki samassa. Niin, että jos puhutaan tästä musta paavista. Tietysti Vatikaanissa on asioita, joista emme tiedä paljon. Esimerkiksi on niin sanottu archivio segreto. Salainen arkisto. No, mitä siis sisältyy tämä salainen arkisto? Miksi on salainen? No, se on yleensä, voimme ymmärtää näin, niin se on salainen, koska on dokumentteja, jotka ei voi avoimesti esittää, koska ne koskevat esimerkiksi diplomatiaa, mitä tapahtui Hitlerin aikana, esimerkiksi paavi ja Hitlerin tämä kirjeenvaihto, oliko siis se. Ne me ei haluta anna esittää. No. Onko siellä suurempia mysteeriä siellä? No, en tiedä. Oh. Okei. Okay. Mut jos sä oot Maltan ristin ritari, niin onko niillä oma arkisto? Joo, on. Joo, se on Maltalla ja Roomassa. Onko sielläkin salaistietoa? No. Ei voi vastata. ei, se on vain näin, että tietysti on. On legendoja, esimerkiksi missä pyhä graali on, kuka se säilytte. On yksi tarina, on, että olette ne temppeliherrat, jolla oli se graalin malja. Mutta sitten kun se oli hajotettu, templarien omaisuus siirtyi suurin osa Maltan ritareille. Tai oikeastaan se nimi oli silloin, oli Monks of St. John, eli Johannita, jäsen jälkeen tuli Malta. Eli kun ne saivat temppeliherrojen omaisuutta, oliko myös tämä graalin mukaan? Ja mikä se oli se graal? Mä ainakin tiedän, että Hitlerin oikea käsi Himmler, se oli kiinnostunut siitä. Se oli lähettänyt etsintäpartioita etsimään sitä graalin maljaa. Mutta eikö se ole myös symbolinen, vai onko se niinku oikeasti ollut fyysisesti ollut vähän niin kuin se arkki? Niin. No, tästä me täytyy sanoa, että Nikon kustantanut käännöksen. Siis on yksi suomalainen, Jure von Grenhagen, joka kirjoitti kirjan Ahnenerbestä. Ahnenerbe oli se saksalainen tutkimusinstituutio, joka halusi tutkia nimenomaan osittain nämä jutut. Ja tämä kirja kertoi, mitä oli se Suomen osuus, ja hyvin ystävällisesti niin teki sen. Eli se me käännettiin suomen kielestä italian kielen, niin että voitan taas tämä asia ottaa esille. Eli mitä oli tämä Ahnenerbe, ja miten ne etsivät, ja miksi ne etsivät sen. Tietysti on kaikenlaista teorioita, on Indiana Jones-elokuva. Onko niissä totuutta? No ei, koska Spielberg on sen ojaaja. Onko
löytääkö sitä suomenkielistä teosta jostain sitä kirjaa niin kuin ladattavaksi? Siis mikä kirja? Se, mikä me käännettiin itämaaksi. Joo, kyllä se on suomen kirjalle. Mistä sen saa? No, varmasti jostakin antikvariaatista, koska se oli julkaistu vuonna 1948. En mä tiedä, onko mä kääntänyt jotain salaista kirjaa? Että se nimi on Himmlerin salaseura. Okay. Entä liiton arki? Ihmiset kysyy liiton arkista, oliko se Maltan ritarien hallussa? Mä kuulin, että liiton arki menee, oliko se, se kiertää maailmaa ja päätyy lopulta johonkin Israeliin. No oikeastaan nykyään se on Etiopiassa. Siis väitetään, että se on Etiopiassa. Joo, tuossa on se. Etiopiassa, kellä se on siellä? Joo, se arkki pitäisi olla Etiopiassa nykyään. Mutta eikö Etiopia maailman köyhimpiä maita, eikö se vaarallista pitää jossain siellä? No mutta etiopialaiset ovat kopteja, ovat kristityt, eli siksi se loppui siihen. Sitten on se kaikki ne tarinat, kuningas Salomon ja niin edelleen. Se on hyvin mielenkiintoinen maa ja mielenkiintoinen kulttuuri. Niin, mutta myös palautin tämän Annenerve, mikä se oli sen tehtävä, oli myös etsiä Suomesta nämä salaiset tiedot. Eli puhutaan eksoterismista. Eksoterismi on kaksisuuntainen. Toinen on, sanotaan, upper level, eli ihmiset, jotka initiates, miten voi sanoa, ne, jotka, alokkaita. Niin, jotka tietävät asioita, jotka on koulutettu siihen. Niin voi sanoa, että Jeesus, Buddha olivat semmoiset. Ja sitten se on se... Profeettoja vai? No ei profeetta, mutta se tarkoittaa siitä, joka on oppinut asioita. Ja nyt hän on niin kuin mestari. Ja sitten hän ottaa vaikka opettaa muille. Eli se siirtyy sen tieto ihmisestä toisen. Tämä tapahtui esimerkiksi alkemiassa, että se, joka tietää alkemiasta, sitten opettaa toiselle, joka voi sitten jatkaa sen perinnettä. Mutta se, miten Annenerve etsi Suomessa, oli tämä kulttuuri, joka tulee alakerrasta, eli kansankulttuuria, joka näemme esimerkiksi Kalevalassa tai Loitsutta. Eli sellaista, ja he halusivat dokumentoida ne viimeiset esimerkiksi runoilijat tai runolaulajat. Tämä Grenhagen teki Karjalassa, Neuvostokarjalassa, Syrjinossa. Ja se oli se, joka oli erittäin mielenkiintoinen. Himmler oli hyvin kiinnostunut tästä, ja hän rahoitti sen toiminta. Mutta sitten jotakin tapahtui, ja Grenhagen oli erotettu Annenervestä, miksi en tiedä. Ja sitten hän palasi Suomen. Ja oikeastaan hän sitten perusti Suomen tämä ritarikunta, Ordo Constantinimagni, joka on uusi ritarikunta. Eli joo, just bravo. No, kun sinä etsin niin nopeasti. Tämäkö? Joo. Afrikan patriarkka ja paavi Teodoroskoksen suojelusta. Niin, että hän on sitten alkanut tätä Suomessa. Mutta se on uusi ritarikunta. Mutta se on hyvin sidottu itäkirkkoon, sanotaan näin. Mutta Grenhagen oli hyvin mielenkiintoinen ihminen ilman muuta. Hän on muitakin suomalaisia, jotka... Ja tietysti se ideologinen puoli ja poliittinen puoli menevät yhdessä. Muutamia heistä sitten palvelivat SS-joukossa sodan aikana. Eli Saksalle ei ollut vain poliittinen liittolainen, mutta oli myös ideologinen liittolainen. Siis jollekin suomalaiselle tietysti. Niin, eli onko tämä nyt vähän joku natsiritarikunta vai ollut silloin? No. Tai siellä on ollut natseja siihen aikaan, siis tarkoitan. Niin. Missä niitä No täytyy sanoa, että minä olen tutkinut ja kirjoittanut esseitä tästä, miten eri oikeisto liittyy ritarikunteihin. Joo. Esimerkiksi Maltan ritarikunta ei se ole
eri oikeiston suhtautunut. Se on enemmän keskusta, jos poliittisesti puhutaan poliittisesti. Mutta ne muut ritarikunnat, jotka ovat syntyneet niin sanottu self-styled, eli luonut itse uudestaan, esimerkiksi uudet templarit. Sitten monet ihmiset, jotka kuuluvat siihen, tulevat eri oikeistosta, koska ne he luulevat, että nimenomaan ne vähän salaisen juttuihin, ja sitten ovat nationalisti ja haluavat, että yhteiskunnassa on tämmöinen hierarkia, jossa on. Eli, okei. Mutta se graali, siis missä se on, se on, se on. Sano se. Sano lähetyksen jälkeen. Jäädä ottaa kuva sen kanssa. Kirjoitan paperille. Ja mikä se on, tietysti se on toinen kysymys, että onko se malja. Niin kuin esimerkiksi no, Indiana Jones löytää sen, että se on malja. Mutta alun perin ehkä ei ollut sitä. On yksi mielenkiintoinen malja. Mä voin näyttää, jos ootas. Reutersillä on tällä artikkeli, että Black Pope, se on tuo jesuiittojen johtaja ilmeisesti. Joo, se on sen jesuitin, koska sanotaan, musta paavi, koska jesuiti johtavat joskus. Tämä nykypäivä on jesuiti. Eli jesuiti ovat kirkon johdossa, koska ovat hyvin älykkäitä ihmisiä, hyvin koulutettuja. Ja tämä paavi on jesuiti. Mutta mites kun kaikki ihmiset puhuu jostain jesuit-salaliitoista, että ne tekee jotain vakoilua ja salamurhia ja tollaisia, niin onko noissa mitään perää vai onko se vaan jotain historiallisia juttuja? No se on näin, kun on suljettu yhteisö, sitten helposti syntyvät semmoiset luulot, koska ei tiedetä paljon heistä ja he eivät halua paljasta liikaa itsestä, siksi sitten ne syntyvät. Mutta en usko, että katolisessa kirkossa on semmoinen salaiset seurat, ei. Mitäs kun ihmiset puhuu siitä, että siellä on joku kultavarannot siellä Vatikaanissa, onko se totta? Kultavarasto? Joo. Voisi olla, en tiedä. Tai ehkä nykypäivän siellä on bitcoin. Mutta kato, tällainen, tämä on Roman Glass Glaze Cup, tällainen kuppi on. Tämä on tosi mielenkiintoinen kuppi. Mulla on tässä pieni teksti, mä luen sen. Kuvassa 1600 vuotta vanha Rooman nanoteknologinen kuppi. Lysokruksen kuppi ei ole alun perin ollut kuppi, vaan lamppu. Uskomaton esine, joka tapauksessa kuppi vaihtaa väriään vihreästä punaiseksi, kun saa valoa takaa. Vasta äskettäin tutkijat saivat tietää, että näin tapahtuu, koska kuppi sisältää suolaa, jopa 1000 kertaa pienempiä osia, kultaa sekä hopeata. Tähänkään asti ei tiedetä prosessista siitä, miten kuppi on tehty. Jos tämmöisiä kuppeja tehtiin jo 1600 vuotta sitten, niin mä voin vaan kuvitella, jos se graalin malli on niin kuin fyysisesti olemassa, niin miten hullu juttu se on. Ja niin kuin tästä käisi missään niin kuin hirveän tarinassa edes mainittu tällaisista kupeista. Niin miten sitten... tämä on tosi mielenkiintoinen tämä kuppi. Niin, mä täytyy sanoa, että kirkon liittyvän asiat, monet ovat hyvin mysteerisiä. Esimerkiksi tämä pyhä sindon, se on se käyryliina, joka pidetään Torinossa, Jeesussa, se on Jeesuksen kuva. Ja me emme tiedä, miten tämä kuva on tullut siihen liinan. Se on tutkittu nyt monesti. Oli myös väitetty, että se on väärännös, mutta ne viimeiset tutkimukset sanoivat, että ei, se on samalta ajalta kuin Jeesuksen aika. No, tietysti kysymys on, onko siellä Jeesuksen kuva vai ei. Se jättää meidän uskon. Mutta se on kuitenkin aito ja se on, tämä henkilö oli kuollut samalla tavalla kuin Jeesus, sama aika kuin Jeesus. Ja missä se säilytetään nyt? Se on Torinossa. Suomessa oli
en tiedä oliko Helsingissä, mutta Turussa oli muutamia vuosia sitten oli esitetty sen, ei alkuperäistä tietysti, mutta se kopio, sama mitta, alkuperäisen mittat, ja se oli erittäin mielenkiintoinen asia. Eli siis ne reliikki ovat katolisessa kirkossa hyvin, hyvin tärkeä, mutta ei luterilaisessa kirkossa. Luterilaiset eivät tunnista reliikkejä, ne ovat vain historiallisia esineitä, mutta katolilaisille se on jotenkin pyhä. Ja niitä on kaikenlaista. Siis suurin osa ehkä ovat feikejä. Esimerkiksi sanotaan, jos laitetaan yhteen kaikki Jeesuksen siis ristin, missä on kuollut puupalat yhteen, saamme metsä, iso metsä. Mutta onko tuollaisia salaisia relikkejäkin, mistä ei kerrota ihmisille? Niin on jotakin reliikki, jolla siis reliikki voi olla se voima, että esimerkiksi se parantaa. Tai sitten se ennustaa hyvää tai paha aika. Esimerkiksi Napolissa on tämä pyhä januariuksen reliikki, siis veri. Sen esitetään 2 kertaa vuodessa, ja se on solidi, eli se on kiinteä, mutta sitten se sulaa. Eli miksi se sulaa 2 kertaa vuodessa? Ja jos ei sula, sitten tarkoittaa siitä, että tulee huono aika. Ja viimeksi ei sulannut, ja sitten se oli se kuvitin. No niin. Meidän pitää saada live feedi sinne. No niin, mitä hittoa. Mulla olisi vielä paljon kysymyksiä Maltan ritareiden ulkopuolelta susta, ei ole, jos Junnulle sopii. Niin, joo. Mä olen kysynyt ihan aikana, mutta tätä mä saan nyt pois mielestäni, mutta sun on tämmöinen Ganesson pinssi, mun niin heti pisti silmään toi. Mitä sulle Ganesso tarvitsee? Minä olen nyt Taiman fani, eli kun ne olis siirtynyt eläkkeelle, sitten minä löysin toista kotimaata, joka on Taima, joka on ihana maa. Menketään kaikki, menkää osa siitä. Taimahanna. Operaatiokeskus. Niin, se taitaa olla. Erittäin ystävälliset ihmiset, hyvä ruoka ja kaikki semmoiset. No, minä kiinnostan tietysti se kulttuuri siellä, yritän oppia kieltä ja myös se uskonto. Ja Taimassa ne ovat buddhalaisia, Mahayana buddhalaisuussuunta, mutta he yhdistävät myös sen hinduismin, eli Ganeshin, se tulee sieltä. Eli heillä on paljon asioita, että usko, joka tulevat Intiasta, ei ole puhdas buddhalaisuus sillä tavalla. Se on sekoitettu. Niin, ja se on kun Niko pari yötä sitten soitti mulle yöllä ja puhui hänen enkelistä, hän tapaa enkeliä, että joka yö onneksi. Se on ollut pitkä keskustelu kirkon sisällä, ovatko enkeleitä nais vai mies, mutta jätämme sen. Ja kuitenkin ne enkelit. Ja enkelit ovat erittäin tärkeitä myös itäkulttuurissa. Eli vaikka ne eivät kuuluisi buddhalaisuuteen, mutta he uskovat kaikki, tietysti sillä on pahata hengittä, hyvä hengittä, kodin hengittä, jokaiselle on niin sanottu hengentalo kotona, siis mistä annetaan uhria. Ja se on se kulttuuri, joka vielä elee vahvasti ihmisten yhteiskunnassa, kun uskonto on meidän yhteiskunta on melkein unohdettu. Siis Suomessa kuka enää elee uskonnon mukaisesti? Ei, ehkä 0,0,1 henkilö. Mutta siellä Aasiassa on monissa maissa, missä no, onko sitten hyvä asia vai ei? Sanon sen, koska tietysti uskonto liittyy yhteiskuntaan. Uskonto voi muodostaa yhteiskuntaa ja antaa sille normit. Esimerkiksi Afganistanissa.
se suuri kysymys nyt Afganistan on ainakin länsimaalaiset ajattelemme siitä, onko siellä kunnioitettu, naisia on kunnioitettu vai ei. Eli siellä me näemme, miten se uskonto, siis islamin uskonto aiheuttaa yhteiskunnassa, se antaa normeja. Tässä tapauksessa ehkä aiheuttaa ongelmia, koska naisen asema ei ole sama kuin meillä. Mutta jos me otamme pois uskonto yhteiskunnasta, yhteiskunta on köyhä. Eli mihin se perustuu? Me tarvitsemme pilarit yhteiskunnassa, vanha pilari, joka menee hyvin syvästi meidän menneisyyteen. Jos me puhutko moraalistakin myös tässä, että antaa moraaliuskoa? No, moraali tietysti liittyy uskonnon, mutta voi sanoa myös, että moraali vähän on sidottu myös aika, eli se muuttaa. Me emme voi pitää sama moraali kuin 1000 vuotta sitten. Se jotenkin on uskonnon myös kehittyvät. Niin, kyllä toi on totta, että jos on Jumala, niin sitten sulla on moraali, tiedätkö, että sun pitää olla hyvä ihminen ja kaikkea. Sitten kun ei Jumala ollenkaan, niin sitten ei ole moraali, tarvitse moraali. Tulee se tutkimus, mä monesti kai maininnut, jos sä muistat sen tutkimuksen, missä mä puhun, missä lapsille tehtiin, että esitettiin, että laitettiin yksin huoneeseen ja sanottiin, että sun pitää heittää tikka, että pitää saada, jos sä oot hyvät pisteet, niin sitten sä voitat palkinnon. Ja sitten ne oli heittänyt ja sitten suurin osa oli huijannut, kun ei ollut ketään, niillä oli mahdollisuus huijata, ne huijas. Sitten ne sanoi seuraavaksi, että tässä on näkymätön tämmöinen tyyppi, seuraa tämmöinen henki seuraa ja valvoo tätä, että te ette tee mitään. Ei se sano mitään, se vaan sanoi, että se valvoo tässä, se meni pois. Ja sitten melkein kukaan ei huijannut. Et jos sä niinku uskot johonkin korkeampi, että joku, joka valvoo sua, joku korkeampi voima, joku Jumala, joka valvoo sua, sun tekemisiä, niin sä teet automaattisesti paljon enemmän hyvää, sä niin paljon niin, mitä siis, mieltä sä oot tosta myös? Me tarvitsemme Jumalaa ja uskontoa, koska se on aina ollut yhteiskunnan peru. No tietysti ikuinen kysymys, jolle me voi vastata, on se, onko Jumala luonut ihmiset vai ihmiset ovat luonut Jumala? Miten on todella tapahtunut? Mutta jos me katsomme, miksi hyvin vanhoja kulttuuria olivat perustettiin täysin uskonnon. Jos otetaan tuo pois, kaikki kaatui. Ja ongelma modernissa yhteiskunnassa on se, että meillä ei ole tuo vahva moraali, tai mikä se halutaan kutsua, perät, johon me voimme, joka voi, mitä voisi sanoa, joka johtaa meidät elämässä. Jos me otamme sen kokonaan pois, me menemme sinne ja tänne ilman päämäärä. Eli siksi uskonto on tärkeä, mutta meidän täytyy myös käydä uskonto oikealla tavalla. Eli esimerkiksi jos puhutaan moraalista, joskus moraali on aiheuttanut meille suuri ongelma. Mikä on synti? Olenko nyt tehnyt syntiä vai ei? Olen tehnyt sitä ja tätä. Tuo ei ole hyvä asia. Siis uskonto pitäisi vapauttaa ihmiset, eivät laittaa häkkiä. Millä tavalla vapauttaa, voitko kertoa jotain esimerkkiä? No, että se laajentaa meidän tuntemusta, meidän spiritualiteetti, meidän tekee meistä vaikka iloiseksi. Niin, ettei uskonto jää paikalleen, niin kuin, että se joo. Vähän... Joo. Eikö katolilaisuus ole aika tiede sellaista, että ne kannattaa aina viimeisimpiä tällaisia? Tai niin kuin tukea. Niin kuin nyt esimerkiksi, eikö kirkko tue rokotteitakin nyt? Tai paavi sanoi jotain sellaista. No, nyt minä en tiedä, miksi paavi päätti niin avoimesti tukea se rokotekampanja, mutta voi olla myös sen takia, että Vatikaani ei ole turismia. Luulisin, että siellä on kellari täys kultaa, niin ei tarvitse välittää. Niin mä oon miettinyt, missä se kaikki kultaa, mitä on ryöstetty, keino ei hankittu keskiajalla, missä ne on nyt, onko se sitten vaan jaettu?
No, mutta täytyy myös sanoa, että esimerkiksi Maltan ritarikunnasta on sanottu sen, että se on hyvin rikas kirkosta, katolisesta kirkosta on sanottu hyvin rikas. No ehkä se on ehkä, koska se on niin vanha instituutio, että on ollut lahjoituksia. Ihmiset haluavat tavallaan ostaa paratiisia maksamalla kirkolle. Ja siksi se keräsi kulta tai maata tai muuta. Mutta meidän täytyy myös ajatella, että mitä kirkko teki sille rahalla. Eli meillä on vasta nyt moderni ajalla on syntynyt koululaitos, sairaaloita, jotka eivät kuulu kirkon. Ennen se, joka johti koulutusta ja sairaaloita, oli kirkko. Eli ei ollut olemassa valtion systeemi, joka järjestäisi niitä. Eli siksi kirkko laittoi rahaa siihen, että voi kouluttaa ihmisiä ja voi hoitaa sairaita. Eli se tuo raha tavallaan meni takaisin ihmisille. Tämä on ainakin suuri osa sitä. Eli me voi vain sanoa, että kirkko oli rikas, ei tehnyt miten se laittoi sen kellerin se kierti. Niin, se Paavi sanoi, että Jeesuskin olisi ottanut rokotteen. No eikä ole sanonut. Nyt pitää tarkistaa. Kuinka monta jäsentä on tuossa Maltan ristiritarissa? Se on 12 000. Koko maailmassa? Joo, eli se on hyvin vähän, jos ajattelee sen kattavuus. Eli kun sanoit, sille on sairaaloita ja 80 000 vapaaehtoista, sitä ambulansseja. Ja ennen on ollut myös ilmavoimat. On ollut lentokoneita myös sodan jälkeen. Huhhuh, ei se ole sanonut onneksi niin. No, ei se vaan sanoo, että se on rakkauden osoitus, jos ottaa rokotteen. Että päästään pandemiasta eroon. Mutta mitä sä voit kertoa, mulla tuli mieleen silloin, kun me esiteltiin tässä ohjelmassa se sun kirja, se viimeinen osa. Siitä jostain Turun taudista, niin haluatko sä katsoa siitä jotain? Mikä toi on Turun nyt? Täytyy sanoa, että olen ollut kiinnostunut tietysti politiikasta, Suomen politiikasta. Asun Suomessa ja se on luonnollista. Ja Turussa Suomen politiikka on pahimmillaan, koska se korruptio, joka on poliittisen puolueiden paha puoli. Kyllä Turussa näkyy hyvin selvästi tämä Turun tauti. Turun tauti tarkoittaa sitä, että vasemmisto ja oikeisto olivat yhdessä ja käyttivät sitä valta saadakseen etuja, rahallisia etuja. Ne voivat esimerkiksi rakentaa siellä, missä ei olisi pitänyt rakentaa. Ja heidän keskenään tämä veli, tämä niin sanottu velipolitiikka oli semmoinen, että minä annan sinulle jotakin, sinä annat minulle takaisin. Siis jaetaan kansalaisten rahoja vaan niin, tällä. Joo, sillä tavalla. mutta se näkyy myös hyvin selvästi. Siis Turku oli hyvin kaunis kaupunki, jossa oli paljon puutaloja esimerkiksi, joka hevitettiin. Sekä sosiaalidemokraatit että kokoomus yhdessä ne päättivät rakentaa ne uudet rakennukset siellä, missä mikä muu valtio, jossa olisi vähän kulttuurisesti suhtautunut, ei olisi koskaan antanut sen lupa. Koska siis Suomessa, se, mitä on kauninta Suomessa, on nimenomaan ne puutaloja, koska ne eivät ole muualla.
kirkko, kivikirkko kyllä on. Esimerkiksi tuomiokirkko verrattuna meidän Italian tai Ranskan kirkko, ei se ole mitään. Mutta ne kuutalot, siis, mutta ne eivät, siis suomalaisille on ollut tämä, tai suomalaisille, ainakin turkulaisille, tämä tapa järjestää politiikka niin, että me muutamme kaupunkin kuvan moderniksi, mutta okay, se oli hyvä asia, mutta se tarkoitti siitä, että se vanha on hevitetty. Ja vanha ei tule takaisin. Se on mennyt. Ja ne, jotka järjestivät koko tämä systeemi, no sano vain esimerkiksi Data City Turussa on nyt hyvin vilkaasti rakennettu. Ja se oli näin, että poliitikko päättivät, että nyt tällä alueella nyt teidän sen uudet asuinalueet. Sitten grunderit ostivat maata sieltä ennen kuin oli julkinen asia. Sitten ne myyvät sen hinnalla. Eli tämä oli se Turun tauti, eli missä politiikka antaa etuja tietylle porukalle. Ja tämä porukka, jos katsot Phoenixin loosin lista, ne olivat kaikki siellä. Kaikki ne kuulivat tämän. Ai siis se vapaamuurari. Joo, kaikki olivat vapaamuuri. Eli se tarkoittaa siitä, että vapaamuurari joskus ei ollut hengellinen instituutio, niin kuin on, ja minä arvostan sitä. Mutta se on nimenomaan, että minä autan sinä ja sinä autat minua. Siksi ne kaikki isot pomot, turkulaisiso pomot, olivat tässä loosissa. siis ne, ketkä osti sitä maata ja sitten ne poliitikot. Joo, ja siis ne tekivät näin. Ne poliitikot päättivät, että nyt me laajennemme kaupunkia siihen suuntaan, esimerkiksi sitä Data Cityn, ja sitten ne ostivat maata sieltä ennen kuin koko prosessi No, mutta se papamurri, kuka täällä väitti, niin sehän sanoi, että tällaista ei tapahdu. No niin. Totta kai omalla. Niin, mutta siis... Ehkä se ei ole kuullut. Niin, mutta ne olisivat, siis ongelma oli se, että se ei ollut, tämä ei ollut vapaamuurariussa, eivät usko, ne henkilöt, jotka omistivat Turussa monet isot firmat, eivät ole kiinnostuneet vapaamuuriden hengellisestä filosofiasta, sanotaan näin, mutta olisi voinut olla mikä muu klubi, olisi voinut Rotari tai hiekkalaatikon klubi, siis se on se, että ne olivat, sitten ne kongregoivat saman paikan. Ja tietysti se on helppo olla sillä tavalla vapaamuureri, koska siellä on tarpeeksi salaisuus, että ei kerrota asioita avoimesti ja tavataan, ja sitten se henki on se, että olemme kaikki veljekset, että sillä tavalla. Eli onko se vähän niin kuin, vaikka, eikö muslimeillakin ole silleen, että ei kerrota veljestä, jos se tekee jotain pahaa, niin kuin uskonnossa, mä muistan kuin tällaisen. No tietysti on solidaarisuus, jos me kuulumme saman yhteisön, olemme solidaarisia. Ja... Ai se on solidaarisuus se sana. Tärkein sana muistaa, joo. Ilmankas poliitikot aina puhuu solidaarisuudesta. Mutta mitä mä oon kuullut, että asia, mikä koskee myös Italiaa ja Suomea, on tämä EU. Mitä mä oon ymmärtänyt, niin sä oot EU-vastainen. EU-vastainen, mutta olen hyvin eurooppalainen. Eli eros on se, että EU on byrokraattinen instituutio, ja tämä Eurooppa on perustu talouteen. Eli meidän pitäisi mennä toisinpäin, eli ideologia ja politiikka johtaa taloutta, ei talous johtaa politiikot, niin kuin nyt tapahtuu. Niin mä mietinkin just. Ja minä olen tullut Euroopan, no voi sanoa vaikka Euroopan nationalistiksi sen takia, että kun olen irtunut Italiasta, tullut Suomen, tavallaan en ole ennen niin täysin italialainen, minusta ei tullut suomalaiseksi, sitten olen eurooppalainen. Ja olen kotona jokaisessa maassa
Euroopassa. Ja me olemme, meidän kulttuuri on tehty Euroopan osista. Eli me, ei vain meidän DNA, mutta kaikki meidän kielet, meidän historia, meidän taidetta, se on syntynyt näistä osista, jotka menivät yhteen. Mutta tietysti se Eurooppa, minä olin kuullut nuorena tämän yhden organisaation, joka vahvasti halusi, silloin se oli 60-luvulla, irtautua, että Eurooppa irtautuu Amerikasta ja silloin oli Neuvostoliitosta. Eli se on itsenäinen valtio, jolla on oma armeija ja oma politiikka. Ja se ongelma nyt on se, että EU on täysin taloudellisesti fiasko, mutta poliittisesti myös fiasko, koska meillä ei ole minkälaista yhteinen politiikka. Eli me näemme, että kun oli tämä Afganistanin tapaus esimerkiksi. Ja me olemme hyvin sidottu Amerikkaan. Se on sen toinen vieläkin Naton kautta. Ja jos voisin ehdottaa suomalaiselle Elke Kosken liitykö Naton, koska jos nyt, sano vain esimerkiksi, jos nyt on suuri kriisi Kiinan ja Yhdysvallan välillä, tai myös Venäjä, Ukrainan takia. Mutta sanoitte hypoteesissa, nyt syttyy sota, koska Yhdysvallat haluat rajoittaa Kiinan ja Venäjän valtaa. Okei, haluatko, siis NATO täytyy tulla mukaan, koska se perussääntö on se, että jos yksi maa on sodassa, kaikki muut menevät avuksi. Eli haluaisiko Suomi olla sekaantunut sodan, jonkin kanssa ei ole mitään tekemistä, eikä minkälaista intressiä. Tuo on ihan itsemurha, jos Suomi niin lähtee sotiin jotain Kiinaa. Se ei kauan kestäisi. Siksi on parempi tehdä Euroopan etu, ja Euroopan etu ei ole sama kuin Amerikan etu. Se on selvä asia. Tämä viimeinen tapaus, kun Amerikka ja Australia teki tämä sopimus. Eikö se ollut Britannia myös mukaan? Joo, Britannia oli myös, josta Macron, se ranskalainen, on suutunut niin paljon, koska ne. Eikö ne perunut sen tilauksen Ranskalta? Joo, se oli hyvin iso sukellusveneiden tilaus. Eli meidän pitäisi olla itsenäinen Eurooppa, jolla on oma armeija, joka ei ole Naton, joka ei ole sidottu Yhdysvaltoihin, koska Yhdysvallat tekee oma politiikansa, ja se on ihan oikein. Mutta myös, meidän pitäisi myös, tässä on kysymys moraalista. Jos me syytämme esimerkiksi talibanit olla terroristeja, kaikki semmoista, täytyy myös ajatella, mitä Yhdysvallat teki. Siis Yhdysvallalla oli maailman ympäri niin sanottu salaiset vankilat. Ja ne ottivat vankit jokaisessa maasta. Sitten on Guantanamo. Guantanamo ei ole laillista, koska siellä ihmiset on pidetetty ilman oikeudenkäyntiä. Eli haluammeko me todella seurata valtiota, joka puhuu niin hyvin demokratiasta ja vapaudesta ja harrastaa tosin päin? Toi on kyllä totta, ja toi Guantanamo Bay-juttu. Eri puolilta maailmaa sinne viedä ilman oikeudenkäyntiä. Niin, ja se sitten kidutus on käytetty. En tiedä, jos te aloitte mennä niin pitkälle puhumaan näistä asioista, että ehkä kaikki alkaa syyskuun 11. Eli siellä se on se alku. Mm. Eli oliko, on paljon keskustelua, oliko todella, siis mitä todella tapahtui? En mene siihen nyt puhumaan, mutta kuitenkin, kun jotakin sellaista tapahtuu, meidän täytyy aina kysyä, latinaksi sanotaan, cui prodest, eli kenen etu se on.
No katsotaan, kenen etu se oli. Amerikka siis sai sen, sen jälkeen, se sanottu oikeus aloittaa sota, joka oli ilman minkälaista kontrollia. Eli ne tekivät, miten ne halusivat maailman ympäri, tappoivat ihmisiä, ottivat vankin ihmisiä, jotka ehkä olivat täysin viattomia, laittanut Guantanamona, miehittänyt sota Afganistanissa. Afganissa ei ollut mitään tekemistä sen attentaatin kanssa ja niin edelleen. Ja ehkä myös muita Lähi-idän valtioita olivat sen mukaan. Eli tästä alkoi tämä, ja ongelma on se, että miten me näemme, missä on se totuus historian faktojen takana. Mitä oli todella tapahtunut? Onko minulla oikeus tutkia nämä asiat vai ei? On tietty asia historiassa, joka ei voi vapaasti tutkia, koska se on päätetty, näin se on mennyt ja sillisesti. Ja jos minä historioitsena tai akateemikkona aloitan tutkia jotakin, joka poliittisesti ei ole sopiva, mun karjeri loppu. Eli se on No mutta eihän toi kuulosta hirveän tieteelliseltä. No se on näitä. Eli politiikka perustuu hyvin paljon tämän pelin, että nyt kerrotaan vain sitä, mitä minä haluan, että te tiedätte, ja sitten käytämme ne media saadakseen tuon tuloksen. Ja se tarkoittaa sitä, jos voisi nähdä esimerkiksi nyt, mitä on tapahtunut Afganistanissa. Se kaikki, mitä me tiedämme siellä, tulee länsimaiden medioiden kautta. Miten todella siellä on se tilanne, meidän pitäisi myös kuunnella toista puolta, joka sillä ei ole ääntä. Ne eivät voi puhua meille, koska heillä ei ole sama apparaatti kuin meillä on. Miten paljon politisoituneen sä näet nyt median? Niin, media on erittäin politisoitunut, se palvelee suurempia intressejä. Eli siksi on mielenkiintoinen tämä teidän hanke, koska täällä voi sanoa asioita, jotka valtion televisiossa yleisradiossa ei sanota. Eli se on erittäin tärkeää, että on vielä ihmisiä, jotka pystyvät kertomaan asioita, jotka menevät vastavirtaan. Ja varmasti joskus ne pommittavat teidät. Niin, se on, että mä sanon informaatio. Mitä varaa. Toivotaan, että meillä on hyvä suojelus täällä. Mutta mites sitten, sulta mä oon saanut tosi paljon sinne Leveliin, sinne historia-arkistoon materiaalia. Koska kun me lähdettiin, meillä oli arhi täällä vieraana, eikö ollut? Ja sitten se kertoi uskomattomia tarinoita suomalaisista ja jotain. Mutta meille opetetaan aina koulussa, että ruotsalaiset opetti meille kaiken. Mutta miten mä sitten sulta sain niitä Paavin kirjeitä, missä jotain sotakäskyjä ja kaikkea silloin? No tietysti se on näin, että ruotsalaiset ovat laatineet tavallaan Suomen historiaa, koska se oli heidän etu, heidän intressi. Mutta ne dokumentit, jotka sinulla on, tai Paavi-dokumentit, jotka kertovat Suomen. Se ehkä mielenkiintoisin puoli on se, että ne vanhimmat dokumentit sanovat, että ai Suomi tai suomalaiset ovat niin pahoja, ne ovat pagaaneja, ne tappavat kristittyjä. Okay. Ja sen takana kuka on tietysti Paavi, mutta myös ruotsalaiset, jotka halusivat laajentaa Suomen teidän valtansa. Ja osittain tanskalaiset. Eli siis ne huijasko noin niin kuin Vatikaania ehkä? No joo, tietysti mistä Vatikaani sai tiedot? Vatikaani sai tiedot Ruotsin kautta. Se oli se Uppsalan arkkipiispa, joka... Minä vuonna tämä oli? No aloitetaan 1200 noin.
tai ensimmäinen ristiretki on 1100-luvulla, mutta oliko se todella ristiretki? Nykyään historioita sanoo, että ei se ollut ristiretki. Siis ei ole, Ruotsi ei vallottanut Suomea ristiretkelle. Se valloitti hitaasti kirkon ja talouden kautta, eli siis kauppa. Ja sitten se myöhemmin 1240 siis alkoi tämä todellinen ristiretki Hämeen. Eli sit nyt ruotsalaiset ja suomalaiset laajentavat eteenpäin Hämeen. Ja ne dokumentit, jotka kertovat tästä, ovat mielenkiintoisia, kun ne sanoo, ai niin kamala, niin ne hämäläiset, ne tappavat lapsia ja naisia, ja sitten kuvailevat hämäläisen niin kamalasti kuin muissa dokumentissa kuvaillaan arabeja. Eli se on sama kertomus, joka käytetään hyväksi, kun tarvitaan sitä. Eli se on se sotapropaganda. Mutta sama, joka nyt on tapahtunut, eli kun menimme sotimaan Saddam Husseinia vastaan, se oli käytetty ihan sama kuvat. Eli hän on paha henkilö, hän on tehnyt tätä ihmisille, bla bla. Se oli sama. Niin eikö Libyassa ollut ihan sama juttu? Joo, eli me käytämme. Koska se luonnollista, ei kukaan halua lähteä sotimaan, jos ei ole joku syy. Eli täytyy nyt sanoa ihmisille, että menkää sotimaan, koska sota on hyvä ja paha velille. Ja me edustamme se hyvä. Eli sitten me innokkaasti vielä eteenpäin. No, mutta kuitenkin, kun hän oli valloitettu ja siis kristinusko laajenta, osa Suomea, tai itse asuttu Suomeen, koska Suomessa silloin oli hyvin vähän asuttu. Sitten paavidokumentti sanoi, että suomalaiset ovat magnus populus, eli suuri kansa. Eli sama, joka 50 vuotta sitten olivat rikollisia, barbaareja, tappoivat naisia ja lapsia, nyt ovat hyviä ihmiset. Miten niin helposti voi hämäläisistä tehdä niin hyviä ihmisistä? Se oli vain, että nyt he kuuluvat meihin, ne ovat meidän puolella. Eli ne paha ovat nyt taas. Siis se on mennä sen eteenpäin. Ja pahat ovat ne karjalaiset, koska karjalaiset ovat Venäjän liittolaisia ja ortodokseja, joita ole paavin seuraajat. Eli sitten se jatkuu näin, se propaganda. Eli mentiin tavallaan, tutkittiin ja vallotettiin Eurooppaa samaan aikaan niin kuin ylöspäin. Sillä tavalla. Ja sama tehtiin tietysti muille kansoille, esimerkiksi samelaisille. Samelaiset asuivat 1500-luvulla, asuivat Savossa esimerkiksi, oli samelaiset asuinpaikat. Ja samelaiset vedettiin sitten ylöspäin. Siis hetkinen, oliko saamelaiset oma maa tavallaan ja omat heimot? Ne asuivat, eivät asunut niin pohjoisessa kuin nyt. Ne asuivat. Eli sama kuin oltaisiin intiaanit vaan häädetty omilta mailta joo, johonkin tuonne. Lähtekää tuonne pohjoiseen joo, vaan. Nimenomaan, ne voi verrata, miten on tehty saamelaisille ja miten on tehty intiaanille Pohjois-Amerikassa. Ihan sama, se oli tämä kolonisaatioprosessi. Mitäs, oliko suomalaiset sitten monta eri heimoa kanssa silloin, kun oli hämäläiset? Ja oli joo, oli eri. Sitten oli ne pirkkalaiset. Pirkkalaiset ei ole ihan heimo, mutta se oli niin kuin kauppajärjestyssä. Ja pirkkalaiset ovat ne, jotka nimenomaan kolonisoivat Lappia. Niin sama kuin Amerikassa on tehty, että on ne kauppamiehet, jotka halusivat saada etuja esimerkiksi turkiksi, ne lähtivät sinne valloittamaan niissä maata. Ja sitten ne raukat samelaiset lähtivät pohjoispäin. Ja lopuksi alkoi myydä heidän kääntyvät kristinuskon, mutta ne eivät ole koskaan täysin kristityt. Okei. Onko tuolla mitään?
Joku väittää, että saamelaiset asutti koko Suomen aikana. Joo, joo. Oikeasti. Niin, jo, no, nyt en usko, että Etelä-Suomessa, vaikka on paikkakunnat, jotka alkavat Lap-Lop, on, mutta Lap-Lop tarkoittaa joku hyvin, miten voin sanoa, eteinen paikka. Eli se tarkoittaa, että jos sen paikan nimi olisi Lop tai Lap, että se on, että lappalaiset ovat asuneet siellä. Okei. Mutta miksi toi on sitten niin, jos sä oot nyt emeritusprofessori, niin pystyt sä muuttaa Suomen virallista historiaa, mitä opetetaan koulussa, tekemällä jotain väitösjuttuja tai jotain tuolla? No se on erityisesti historioitsijat, että koko ajan esittävät uusia teorioita tai uusia tulkintia. Se on historioitsijan tehtävä. Eli historioitsija ei päätä, mikä on tosi, mutta ehdottaa, miten voi tulkittaa ja ymmärtää historiaa. Sitten esitetään uusia dokumentteja esimerkiksi, jos löytyy. Vatikaanista on löydetty jotakin vähän, ei paljon. Suurin osa Vatikaanin dokumentti on julkaistu jo hausen jo monta vuotta sitten. Mutta jotakin pientä tulee vielä, voi olla arkistossa löydetty. Mutta sitten se on se, että miten me tulkitsemme. Eli sama fakta, joka meidän silmien edessä, se voi olla hyvin erilainen. Minä voin tulkita yhdellä tavalla, sinne toisella, sinne kolmella tavalla. Hmm. Ja se antaa historialle tämä relativisuus, mikä on totta ja mikä ei ole. Ja tietysti fakta on fakta, mutta kuka on sen kirjoittanut sen tarina? Se on se toinen ongelma. Ja yleensä se voittaja on kirjoittanut ja me luemme ne lähdet, jotka on kirjoitettu, esimerkiksi romanin historia, se on kaikki tehty niin romalaiset, jotka voittivat muut kansat. Ylpeästi. Ja sama ruotsalaiset, että ruotsalaiset kirjoittavat tavallaan Suomen historia. Eli se oli näin. Miksi meillä on vielä pakkoruotsi Suomessa? Liittyykö se jotenkin tähän? No, minä olen. Meillä oli keskustelu ennen kuin lähetys alkoi, että meillä on hyvin ruotsin kielen puolesta, koska se on tärkeä kieli Skandinaaviassa. Mutta en usko, että se pakkoruotsi on poliittinen päätös. Se on vain, koska se on hyödyllinen. Ja meillä on myös Suomessa ruotsinkielinen vähemmistö. Ja ruotsinkielinen, miksi ei? Se on. Mutta minä tiedän, että nuoret eivät tykkää yhtään. Minun poikani esimerkiksi. No en minäkään. Vihasi sen, että kaikki mikä on pakko, niin ei vaan. Mites sitten, mua kiinnostaa se kysy, että kun mä näytin sullekin sitä logoa, että meillä on säätytalon takana niitä vapaamuurarisymboleita. Ja sitten se oli outo, kun se oli sen vaakunan sisällä ja siinä oli kruunu päällä. Mitä se niin kuin voi symbolisoida? No, meillä oli tämä, siis, että siinä esitti jo tuo kuvan. Olen vähän yllättynyt, että on se, minä en ole aikaisemmin huomannut. Näytin sen hyvälle ystävälle, joka on vapaamuuri, ja sanoin, että tuo ei ole vapaamuurin merkki, mutta kyllä minusta selvästi se on. Mutta se, että se on julkisessa paikassa. Sehän on se talo, missä tehdään kaikki Suomen lait. Niin, joo, se on mielenkiintoista. Joku jengimerkki tietysti. Mutta nyt täytyy myös muistaa, että ulkokoriste on erittäin tärkeä. Esimerkiksi, jos menette Pariisin tai Chartrin katedraali. Se näet, että se kaunin katedraali ulkopuolella on paholaisen kuva. El diablo! El diablo. Missä? Ja miksi nyt paholainen kuva on kirkossa? Mikä se oli? Pariisin no, katedraali? Esimerkiksi Chartressa katedraali Ranskassa. Siellä on. Ja Devil.
Laita kaikki näkee. Niin, joo, esimerkiksi tuo. Eli no, tietysti se on joku tarina, mutta on myös semmoinen, jossa näkyy vain se paholainen. No kuitenkin, miksi sitä laitetaan sellaisen symbolin? Ja se on kuitenkin kirkon fasaadilla, eli ulkopuolella, ei sisäpuolella. Ja se tarkoitus on siitä, että se suojaa se kirkko sitä vastaan. Eli säätötalo suojattu vapaamuurareita vastaan. Niin, voisi olla myös näin, että tämä on se, niin kuin pysykä pois. Ja similes cum similibus, eli sama vasta. Joo, tuo esimerkiksi. Ne ovat, ne eivät kutsu paholaisen sisään, mutta ne pitävät paholaisen ulkona. Ja he itse kuuluvat saman sortin. Okay. Nämä on hittu näin hienoinen arkkitehtuuri. Nämä on kaikki lomat merkitykset. Sehän on ihana. Siis ne lasi malaus. No, mosaikit. Meillä noissa moskeijassakin on tuollaiset mosaikki. Iranissakin. Ja tästä kun oli Nikon kanssa oli tämä keskustelu vapamuurari, eli milloin se alkoi. No esimerkiksi se labyrintti on tietysti mielenkiintoinen. Mä näin yöllä unta, että mä olin labyrintissä Pariisissa itse asiassa. Aika. Joo, se oli mielenkiintoinen juttu. Löysitkö se uloskääntyä? En mä löytänyt kyllä. No kuitenkin, esimerkiksi semmoiset kuvat, miksi ne ovat siellä kirkossa, vaan nimenomaan ne suojelevat kirkkoa sama vastaan, sama ahmoa vastaan. Joo, sellaiset. Okay. Onko se vaan tekosyö? Mutta kysymys on se, että onko modernissa yhteiskunnassa paholainen enää olemassa? Esimerkiksi te uskotte, että paholaiset. Joo, jos mä katson eduskuntaa, niin... Se on täynnä sitä, joo. Pikku piruja. Niin, se on iso kysymys. Paha ja hyvä, niistä voidaan keskustella paljon, mutta mä haluan tietää tuosta Memento Morista. Se on se kirja, se Memento Mori-kirja. Mä voin hakea sen. Ja hae se iso kirja. Se on kuulemma tippunut tuolta hyllyltä itsekseen. Mikä kirja? Memento Mori. Joo. Se on mielenkiintoista. Sehän on vapamuratkin käyttää sitä sanaa Memento Mori, että muistaa kuolemasi. Mitä se sulle niin kuin tarkoittaa, se sana? No, siitä minä olen aina ajatellut, että luostarissa, nyt minä en muista mikä sääntökunta, mutta se on tämä tapa, että munkki menee kaikkien huolisen läpi, en tiedä onko illalla vai aamulla, ehkä illalla, ja hän sanoo memento mori, eli muista, että sinun täytyy kuolla. Eli se on positiivinen tapa muistuttaa, että kuitenkin meidän elämä on lyhyt ja se todellinen elämä on sen jälkeen. Eli se on se paratiisi tai mihin me mennään. Ihan niin kuin buddhalaisuus. Ja niin. Nekin koko ajan kehottaa muistamaan suomaa kuolemaa, meditoimaan suomaa kuolemaa ja se niin kuin sä pääset eteenpäin. Joo, just. Jo. Kun sä muistat sen, niin sit sun elämä, sä muutat sen automaattisesti sun elämä toiseen suuntaan. Näin, se on. Ja mikä niin kuin oikeasti on tärkeää tässä elämässä. Niin, mutta... Tuossa, tämä menetomari kirja. Sitten mä huomasin, että siinä vieressä oli, katsos kuka täällä on. Onko toi? Hän on siis vapamuurinen. Hei, näytä toi kuva, näytä toi kuva. Hän on vapamuurinen päällikkö Ruotsissa. Mitä? Sähän takia, kun se oli, näytti se kuva, muistat sen sunnuntajaksi. Siis Karle Kustaa. Kato sen kättä, oliko se leijona tässä? Tämä kirja on
se ritari, tämä on vapaamuurinen ritarikunta. Ja hän on se päällikkö. Siellä on chief. Eli siis Ruotsissa tämä vapaamuurinen ritarikunta on virallinen. Mitä? Se on virallinen. Eli... Official. Ai virallinen toi. Onko se leijonan tässä? Mä en näe. Saanko poistaa pieni hetki? Joo, joo. Tuli täällä kuntaa heti vielä. Sitä se kuva nyt menee. Yeah. Pitääkö se jostain kiinni? Miekasta, joo. Se on pääkallo. Oho. Ei kuomista, ei ole pääkallo. Se on joku. Oh, näin. Ai Ruotsissa on noin virallista. Mut sehän me näytettiin sunnuntajaksossa oli se tota se kuningatar oli tota. Niin se on kyllä totta joo. Sinä loosikuvassa. Kato täällä on kaikkea. Tämä on ihan uusi kirja. Joo, mä sain tän Luigilta. Tuonne meidän kirjastoon. Meillä on täällä oma kirjasto täällä. Vittu oikeastaan 200 metriä matkaa sinne toiseen siipeen tästä. Niin, no meidän pitää potkulauta oikein. No ei, meidän pitäisi olla Slimmillin potkulauta täällä aina. Tää kirja olisi pitänyt tuoda heti alussa. Tää antaa ihan oman vaivi. Vemmettomuori tässä näin se on. Jedini nukkuu tuolla biankalla. Joo, mä katson, että tosi sepeltä. Oota, mä käyn. Joo. Ottaa kuva. Ja tosiaan, juoma mitä mä juon. Karma Ginger Beer, Ekolo sponsors. Kiitos Ekolo. Mut niinku se piti vastata siihen hyvä ja pahaan. Mitä Luigi tuossa mainitsi, niin se on aika, ei ole semmoista yksinkertaista vastausta, koska on hyvää ja pahaa energiaa, joku taas ei näe hyvää ja pahaa ihmisissä, joku taas niin kuin jollekin paha on eri kuin jollekin toiselle paha ja hyvä ja päinvastoin. Ja niin kuin, tuntuu, että kaikki uskonnot ja kaikessa maailmassa aina puhutaan hyvän ja pahan taistelusta ja tasapainosta. Ja haluaisin tietää itse asiassa Luigilta, että mitä mieltä saat niin kuin hyvästä ja pahasta, mutta kun sitten hengellisessä maailmassa on eri. Esimerkiksi jotkut pitää Luciferia hyvänä, jotkut pitää sitä sitten suurin osa pitää sitä pahana. Et niin kuin mistä perspektiivistä katsottuna, mikä on hyvä ja paha? Ja... No. Tämä on miljoona tala kysymys. Sanoin ennen, että ihan alusta asti on ollut ne kaksi osa. Siis niin kuin Genesisissä sanotaan, että Jumala heti hän jakaa päivä ja yötä, eli valo ja pimeys. Eli kaikissa elementissä on valo ja pimeys. Ja meissäkin on valo ja pimeys. Se on ehkä näin, että me emme voisi ymmärtää, mikä on hyvä, jos ei ole paha olemassa. Miten me voimme määritellä sen, jos ei ole sen vastakohta? No sitten uskonnossa syntyy tämä manikeismi, eli se on uskonto, jossa sekä Jumala että paholainen ovat yhtä vahvoja, yhtä tärkeitä, mutta meidän uskomme tietysti Jumala on se, joka määrä ja paholainen on sen alle, vaikka hän on hyvin aktiivinen joka päivän elämässä. Mutta onko paholainen vielä meidän yhteiskunnassa nykypäivänä? Niin kuin sanoin, se on yhteiskunnassa. Tai Euroopan yhteiskunnassa, ei vain Suomessa. Tuo kysytään, että kuka perusti vapaamuurarit? Tiedätkö mitään niistä? No, kun me lähdimme siellä Chartrin katedraalista, tietysti se vapaamuurarin oma teoria on se, että silloin
vapaudessa on syntynyt, eli vapaamuurari. Muurari on se, joka on rakentanut katedraali. Ja katedraali liittyy hyvin paljon salaisuuksia. Se on yksi kirja, semmoinen Fulcanelli, joka on kirjoittanut Ranskassa, siis katedraalin salaisuus, se on se nimi. Koska rakentaminen ei ollut kuin nykypäivä, joka tekninen ilmiö, mutta se sisältyy myös tuntemus, mitä voi olla, että nykypäivä me emme edes pysty rakentamaan kirkot samalla tavalla kuin keskiajalla tehtiin. Ja he pitivät oma tiedot salassa ensiksi, koska ei ollut, no, nykypäivän on koulutus, arkkitehtin opinnot vaikka yliopistossa, mutta silloin tietysti ei ollut. Eli ne pitävät sen omille niin, että ei muut varastivat samaa tietoa. Tämä yksi syy. Toinen syy oli se, että rakentaminen ei ollut pelkästään fyysinen asia, se oli myös henkellinen. Ja rakennus on se yhteys meidän ja Jumalan välille. Koska mä oon huomannut, että monissa pyhissä rakennuksissa, varsinkin tämmöiset kiviset kestävät rakennukset, niin niissä on niin kuin piilotettu myös asioita, vähän niin kuin kiviä, mutta nehän säilyy hyvin, se on niin hyvä paikka piilottaa asioita. Niin johtuuko se myös siitä, just, että halutaan niin kuin myös niin kuin niitäkin pitää niin kuin salaisuutena, niin sanoen symboli, rakennus on paljon symboli. Niin, joo, se symboliikka, joka täytyy sitten tulkita. Eli meidän joka päivän elämässä on symbolit, jotka me emme osaa enää, me emme ymmärrä enää, miten ne tarkoittavat. Kerran kun keskustelin Nikon kanssa, mainitsin joulun, no pian on joulu. Eli ovatko suomalaiset tietoisia siitä, että joulu ei ole mikään perheen juhla, mutta se on kuolleiden juhla. Eli se on hyvin, se on sidottu kuolleiden kunnioitukseen. Eli alun perin, koska joulu se oli olemassa jo ennen enemmän Kristuksen mistä lähtien joulupukki on juhlittu niin kuin nykyisessä muodossa? Niin joo, siis on outo, tai outo. Se on mielenkiintoista, että Suomessa sanotaan joulupukki, ei ruotsiksi on julgubbe, eli vanha Santa Claus, eli joku Klaus on Nikolaus, eli joku ihminen, se on luonnollista. Mutta miksi Suomessa ei ole ihminen joulupukki, mutta se on eläin? Tietysti se on se nimi, ja miten se on syntynyt. Ja se on syntynyt siitä, että pukki, se eläin, on se, teknisesti sanoo, psykopompus, eli se, joka vie kuolleiden sielut manalan. Eli se oli se eläin, joka teki sen. Eli Halloween pitäisi olla jouluna. Että siksi, koska joulu oli alun perin. Ai, se on Malta ritarikunnan pudonnut. Tämä on kirottu kirja. Mä sanon monta kertaa ihmisestä. Tämä on siis, ai, onko täällä meidän neljäs henki tässä? Joka, täällä ainakin. Kummitteleko tässä? Kyllä, täällä on kummitus ollaan, siis oikeasti täällä, joo, joku täällä on. Hyvinkin tästä. Mikä sä sanoit, että sen nimi oli sen vuohen? No, psykopompus se tarkoittaa. Psykopompus. Eli tarkoittaa, että se vie se sielu, kuolleiden sielun jonnekin. Eli joo, tässä on asia. Joo. Tässä, psykopomp. Guide of souls. Niin, eli se johtaa se sielu on tässä tapauksessa manalan. Eli se selittää siitä, että se joulu oli alun perin tämä kuolleiden kunnioitusjuhla. Uskotko sä, että kuoleman jälkeen on, on eri entiteettejä ja muita, jotka voi niin kuin
ohjata sut sit oikeaan paikkaan, johon niinku tuolla? No, meillä on eri uskonnossa on eri on enkeleitä. No, yleensä me uskomme, että ihminen kuolee, sitten enkeli vie se sielun jonnekin. Eli se auttaa siirtymän pois ruumista. Ehkä, joo. Eli siksi se joulu alun perin oli ennen Kristusta. Ja miksi juhlimme joulu kristillisesti? Oli se, me tiedämme, että hyvin paljon kristinusko on keksitty Kristuksen kuoleman jälkeen 400 vuodella. Ne päättivät, mitkä olivat ne oikeat evankeliumit, ja sitten ne 4, jotka nyt käytämme, mutta sitten oli muita evankeliumeja, jotka oli laitettu Syyrian, koska esimerkiksi on yhdessä evankeliumissa, en muista mikä se on se nimi, joka kerrotaan, että Jeesus oli pieni, nuori, tässä lapsi, ja sitten hän riiteli joku toista lasten kanssa, ja hän tappaa hänet. Tämä ei olisi voinut olla näissä 4, mutta se tarkoittaa siitä, että meillä oli niin paljon muita tietoja Kristuksen ajasta, joka ei mennyt virallisen evankeliumin, koska ne rakensivat kristinusko, joka oli niin sanottu ready for export. Se oli se tehtävä. Mutta kuitenkin sitten piti päättää, milloin Jeesus on syntynyt. Eli hän ei ole syntynyt 25. joulukuuta, mutta 25. elokuuta on liitetty sen talven päivän seisaus, mikä sanotaan, se lyhyen päivä, kun juhannus on se pisin päivä, ja sitten on talvella, talven, mikä sanotaan suomeksi? Niin, eikö se ole talvipäivän seisaus? No, jotakin semmoista. Ja. Eli silloin, ja se on auringon juhla. Koska se pysyi 3 päivää paikallaan. Niin koska niin Jeesuskin 3 päivää oli. Niin, se on näin, että alkaa mennä alas, mutta sitten se täytyy tulla ylös, ja sen Kristus nousi. Eli tämä oli hyvin tärkeää, että elämä jatkuu edelleen. Eli Jumala on monissa uskonnossa se on representoitu kuin aurinko. Ja täytyy ruokkia sen voima. Niko kertoi, että joskus hän on matkustanut, miksi oli pari 3 päivä sitten, jonnekin temppelin, Atsirkin temppelin, joka on vielä mielenkiintoista, koska siellä otettiin, oli varovainoja, siellä otettiin sydäntä pois rinnasta. Miksi ja kenelle annettiin se sydän? Aurinkolle. Eli joka päivä Atseki ja Maija uhrasivat monta henkilöä aurinkolle niin, että se saisi voima tulla takaisin. No, tämä on nyt myös meidän joulujuhla. Eli meidän täytyy antaa sille, tuo päivä tarpeeksi voima aurinkolle tai Jumalalle, joka tulisi takaisin niin, että elämä voi jatkoa. Sitten voisi ajatella ennen vanha, kun on pimeä, ajattelee, oi voi, mitä tapahtuu, jos aurinko ei tule takaisin. He eivät tienneet, että mikä oli fysiikka tai astronomia, mutta he uskovat, että Jumala on sama kuin... Mikä on se uhraus sitten? Maijalla oli sydämme, että mitä... No, sitten joulu, sen takia me syömme niin paljon, eli se uhraus, mitä me teemme jouluna, on se ruoka, joka alun perin oikeastaan meni, ei mennyt perheen jäsenille, mutta se meni Jumalalle, eli se uhraus teidän sillä tavalla. Mutta ihmiset ovat... Eli tavallaan me vieläkin palvotaan aurinkoa tietämättä. Joo, kyllä, joo, se on se, että esimerkiksi miksi on punainen, se on se joulun veri, se on se liekki, se on aurinko palvelu. Eli koko joulun
rakentaminen, se on yksi, että aurinko voi tulla takaisin. Toiseksi, että me kunnioitamme kuolleiden sielut. Se oli marras, siis oikeastaan Suomessa oli ennen, koska marraskuu, marras, se liittyy kuolleiden sanaan. Mutta se on se, kun vuosi kuolee. Eli sitten niin, mutta eikö yleensä muutenkin talvi ole kuolema, kaikki on kuollutta? Meillä esimerkiksi viranlaisilla uuden vuoden juhla on keväällä, kun kaikki elämä syntyy. Niin. Niin sitten taas talvella on kuollut, niin sitten silloin on... Niin, joo, sitten täytyy aina elevoida sitä. Eli kaikissa uskonnoissa tai kulttuurissa on se, että nyt aloitetaan uudelleen ja meidän täytyy auttaa sen tulla uudelleen. Eli sitä kysymys. Kysytään, että mitä joulukuusi ja sitten se tähti siellä kuusen latva, symboloiko se jotain? No tietysti meillä on tämä tarina, että idestä tulee se tähti, se komeita, mitä sanotaan suomeksi. Eli siksi se menee se joulukuuden päähän. Mutta se on tutkittu, että on ollut todella tuo aika, on ollut nähty, että se onko se komeita, suomen sana? Komeetta, joo. Meteoriitti vai? No ei se meteoriitti, se oli todennäköisesti komeita. No, tuliko juuri tuo päivitys, en tiedä. Mutta se, joka tulee idästä, on erittäin tärkeää. Idästä tulee ne kolme tietäjä. Eli se tarkoittaa siitä, että jos me uskomme, että on vain, keskustelimme tätä ennen, on vain yksi Jumala, joka on puhunut eri kansalle eri kieltä tavallaan, ne eri kielet ovat eri uskonnot. Eli tämä voisi tarkoittaa siitä, että idän filosofiat ja uskonnot tulevat palvelemaan, tai hyväksymään, ei palvelemaan, mutta hyväksymään kristinuskoa. Eli silloin ne kaksi perinteitä ne ovat yhdessä. Ja se ei ole vain Jeesussa, mutta koska hän symboloi aurinko, sinä aikana Rooman kesarikunnassa oli olemassa tämä Sol Invictus uskonto, eli Sol on aurinko, eli ne palvelivat aurinkoa. Eli nyt me saamme lännestä tämä Sol Invictus uskonto, siis aurinkopalvelu. Sitten kristinusko, se uusi, joka täytyy uudistaa koko kaikki uskonnot, ja sitten idestä tulee sen hyväksyminen, eli syntytämme synteisissä. Mutta se joulukuusi, se on aika uusi perinne, siis jouluna se alkaa, se on Martin Luther ensimmäinen, joka otti käytön. Ja esimerkiksi katolilaisille se on hyvin nuori perinne. Kun minä olin lapsi, sinä voi kysyä sun isältä, mutta meille kotona ei ollut joulukuusi, oli seimi, koska joulukuusi oli, ei kuulunut katolisen perinnön. Mutta miksi on joulukuusi? No tietysti yksi syy on, että Suomessa on kuusi joka paikassa. Täytyy olla käytännöllisiä. Mutta myös siitä, että kuusi on uskonnossa peruselementti. Se kiivetään sen kautta taivaaseen. Shamani kipeä sen puu tai puul sitten juhannuksena. Siis hetkinen, oli... samaani kiipeä puun kautta taivaaseen. Niin, joo, ne kivet. Tai hän... sitten oma... Onko hän tehnyt kuusesta DNT joskus? Eli samaani kipeä siis ylöspäin, koska täytyy saada kontaktia sen. Mut mitä sä haluat sanoa sellaisille ihmisille, jotka on niin vaan itse omassa uskonnossakin, että ne ei voisi hyväksyä mitään muita uskontoa, nyt kun sä oot ollut katolinen ja sit sä nyt tutkit myös buddhalaisuutta? No esimerkiksi eilen oli televisiossa, valitettavasti tuli liian myöhään, semmoinen elokuva, se on Menokkio. Eli Menokkio on tarina, se on italialainen, joka 1500-luvulla
hän alkoi levittää, hän oli mylleri, siis mikään ei ole mikään filosofi eikä kulttuuri-ihminen, alkoi levittää semmoinen sana, että Jumala on joka paikassa, on ilmassa, on luonnossa, on puissa, ja se tavallaan oli käännös takaisin paganismin, ja loppu oli se, että hänet poltettiin, siis meni rovion. Koska tämä oli ehkä se yritti kertoa DMT, että on kaikki ollut. Niin. Eli se on tietysti kirkon puolustanut itseään tätä vastaan. Mutta minä vahvasti uskon, että meidän pitäisi mennä yli nämä rajat, jotka ovat ne uskonut. Esimerkiksi on absurdi, että islam ja kristinusko ovat vihollisia, koska ne syntyvät samasta äidistä. Ja ovat hyvin lähellä, jos luette Korania. Korani on hyvin samanlainen kuin evankeliumi. Ja valitettavasti ihmisiä ei lue. Tuossa on tullut pari kommenttia, että samani nostaa kärpäsenet kuin vain kuusen oksille, siksi joulukuusi koristellaan. Tämä itsekin kuuluu. Sitten joku laittanut pakavat kiitän viisaus, puhuttiin ensin auringonjumalalle 200 000 vuotta sitten, Harri Kristus. Niin tämä oli, mitä mieltä saat tästä, joku sanoi, että tämä evankeli siirrasi kyllä spämmin väliin vähän liikaa, mutta tässä, että ei tarvitse auttaa, että Jumala on kaikki valtias, häntä ei tarvitse auttaa. Että hän puhuu siitä, että kun sanottiin, että pitää auttaa aurinkoa, että kun tehtiin uraa. Mitä mieltä saat tuosta? Tarviiko aurinkoa auttaa niin kuin, olemaan? No tietysti tämä oli ihmisten usko, että mitä tapahtuu, jos aurinko ei nouse enää. Eli jos tulee ikuinen talvi tai ikuinen yö. Eli siksi pitäisi antaa sille voima. Ja sille annettiin verta. Eli verta on punaista. Punainen on se perusväri, joka symboloi aurinko, symboloi liekki ja tulta. Okay. Eli mikä äiti on kristinuskolla ja islamilla? Äiti? Niin kuin sä sanoit, niillä on sama äiti. Niin, että ne ovat niin sanottu Abrahamin uskonnot, eli kristinusko, islamin ja jutalaisuus tulevat samasta runkosta, sanotaan. Ja ne ovat sen takia hyvin samanlaisia moraalissa. No mutta miksi ne on erillään vielä? Miksi ne eivät ole liittoa keskenään? Sen takia mies ajatella, että uskonnot silloin olivat kuin ideologia tänä päivänä. Siis moderni maailmassa meillä on kommunismi, fasismi, kapitalismi, liberalismi ja niin edespäin. Mutta silloin ei ollut ideologia. Maailma kuitenkin, ihmiset taistelevat toista vastaan, ei ideologian nimissä, mutta uskonnon nimissä. Eli uskonto oli sama tehtävä yhteiskunnassa kuin nykypäivä on poliittinen puolue tai ideologia. Eli se oli oikeastaan kysymys, ei ollut loppujen lopuksi, mikä on tosin uskonto, mutta minä haluan sinun maata, se oli se. Ja otan sen. Evankelista tykittää tuolla ihan hiilenä on koko ajan. Mutta siis, mitäs mun piti nyt kysyä? Me puhumme siis joulusta ja... Joo, meni ihan sekaisin nyt, kun tuli noita juttuja. Mutta siis, miksi sitten tuntuu, että Suomessa vapaamuurarit ei ole niin avoimia kuin esimerkiksi just Ruotsissa ja Brasiliassakin varapresidentti on avoimesti? Ja kun Suomessa on kuitenkin esimerkiksi Senaatintorin patsas on vapaamuuraripatsas, ja sehän on 200 vuotta vanha, eikö se ole Senaatintori? Katsotaan. Aleksanterin patsas, Senaatintori. Tossa. Milloin se on rakennettu? 1894 on rakennettu tämä patsas. Mutta sitten jos se kuitenkin eliitin esoteeriset symbolit. Mennään tänne ja sitten täällä on se patsas. En mä tiedä, ootko sä nähnyt. Ehkä mä oon sulle tämän sivun laittanut. Ja täällä on Aleksanterin patsas. Niin, täällä on tää,
tämä niiden merkki. Niin. Mutta virallisesti ne tuli tänne 1923, niin miten tämä on voitu rakentaa 1800-luvulla? Onko ne ollut täällä vai onko ne ollut sitten ne ruotsalaiset muurarit vai? No, todennäköisesti ruotsalaiset. Nyt minä tiedän, miten vahva oli Venäjän ajan, koska tämä on Venäjän aika. Mm-hmm. Miten silloin, miten se oli levinnyt? Nyt se on oikeastaan näin, että melkein kaikki politiikot, armeijan päälliket olivat vapaamuurarit. Se oli erittäin, esimerkiksi Italian niin sanottu risorgimento, eli tämän yhdistyminen, kaikki ne, jotka tekivät sen, olivat vapaamuurarit. Mitä? Kaikki. Siis milloin tämä oli? Siis 1800-luvulla. Mutta jos puhun katolilaisena vapaamuurarista, täytyy sanoa, että se on kuin paholainen. Ai, se on hirveä asia. Miksi? Koska filosofia, ne uskovat Jumalan, se on hyvä, paljon parempi kuin kommunismi tai kapitalismi. Mutta ongelma syntyi silloin, kun vapaamuurarit taisteli kirkkoa vastaan, eli Rooman kirkkoa vastaan. Ja se oli niin voimakas taistelu, että lopuksi vapaamuurarien Italia, joka oli syntynyt 1861, valloitti 10 vuotta sen jälkeen Rooma, Vatikaani. Eli Vatikaanin valtio loppui. Ja se oli nimenomaan te vapaamuurarien hallitus, joka teki sen. Hallitus? Hallitus. Tavallaan ministerit, kuningas, Garibaldi, kaikki nämä sotapäälliket, jotka kuulivat vapaamuurarit. Eli kirkko syytti vapaamuurarit siitä, että nyt se on taistellut kirkkoa vastaan ja hävittänyt kirkkoa. Kirkko loppui, siis kirkkovaltio loppui. Ja syy oli vapaamuurarille, jotka vihasivat kirkkoa. Siksi katolinen ei voi kuulla vapaamuurarille, jos sen kuulu, hän on eskommunikoitu, eli siis pois kirkosta. Eli se ei ole filosofia, joka on se pahin asia vapaamuurarille, mutta se on ei edes salaisuus, mutta tämä, että miksi se näki kirkossa sen suurin vihollinen. Hetkinen nyt siis. No, mutta miten meillä on täällä luterilaisessa kirkossa on johto kaikki vapaamuurareita, jos se vihaa kirkkoa? Niin, mutta se on luterilainen. Eli nyt minä puhun Vatikaanista. Niin, mutta jos se vihaa? Se vihaa vaan Vatikaan. Niin, että he halusivat, että ne eivät hyväksynyt, että uskonnolle olisi oma valtio. Eli luterilaisilla ei ollut oma valtio, mutta katolilaisilla oli. Se oli se Vatikaani, se pyhä istuin. Mutta miten se nyt on taas olemassa, se pyhä istuin? No, kerran kun tämä tuomio oli annettu, tietysti sitten ei ole koskaan kumottu. Se on edelleen voimassa. Vaikka en tiedä, että paavi, onko hän kiinnostunut näistä asioista, mutta periaatteessa on vielä olemassa. Eli jos olet vapaamuurari, et voi kuulla kirkon. No, mutta mitäs kun mä oon kuullut, että täällä Suomessakin on sellaista tapahtunut? No, niin, se voi tapahtua jo, jos ei tiedetä enää julkisesti. Ja myös kirkon hyvin diplomaattinen. No, mutta tämähän tarkoittaa, että paha on jo voittanut sitten. Vapaamuurarit on kaikkialla, ja jos kirkon silmistä katsoo. No, tämä en tiedä, onko vapaamuuri niin paha. Siis tavallaan on parempi olla vapaamuuri kuin ateisti. Eli vapaamuurit ainakin uskovat ilmen olennon, Jumalan, ateisti ei. Eli ateistin on semmoinen horisontaalinen katsomus, mutta kun vapaamuurari on semmoinen vertikaali. Eks vapaamuurarithan Amerikassa silloin teki dollarin, missä luki se In God We Trust, niin mihin jos nekin uskoo ehkä korkeamman, uskoako ne siihen, että ne johdatetaan myös Jumalan toimesta?
Noin, voi olla, joo. Niin, koska ne muurarit tiesi siellä ruusuristissa ainakin synkronisiteetin ja sitten just temppeli ja kaikki noin. Mutta on nyt huolestuttavaa, että jos tähän kuuluu kaikki, Amerikkakin on niiden perustama, ja sitten Turussa tehdään tuollaisia jotain veivauksia, niin miten paljon sitä tehdään joka puolella Suomea noita loossiveivauksia yhdessä, tiedätkö? Tämä on vähän... Mutta siis nyt... Tämä on niin kuin pienen skaalan tai joku kymppileveli, niin, on mutta... kymppileveli juttu, nämä kaupunkit, mutta sitten on nämä valtiojutut, kato erikseen, on ne korkean tason. Niin, mutta Nikon, sä näet, että ei saa yliarvioida vapaamuurareita, joka nykyyhteiskunnassa minusta se hyvin marginaalinen rooli. Se, mikä on todella varallinen, on muu taso, joka kontrolloi koko meidän politiikkaa ja taloutta. Ja me näemme siitä myös tämä koko rokotuksen juttujen kautta. Se on yksi syy, kuka on todella johtamassa tämä operaatio. Eli on se etu firmojen, lääketieteen firmojen edut. No, ne on kaikki ne teoriaa, joita tunnette parempi kuin minä, ja miksi tämä on syntynyt ja miten johdataan tällä tavalla, että ette haluatte, että me otamme rokotteita ja niin edespäin. Mutta tämä on vain yksi juttu. Sitten on tämä ylin johto maailmassa, joka johtaa politiikkaa ja taloutta, ja joka ei ole vapaamuurareissa. Se on jotakin muuta, joka on syntynyt modernia ajalla, joka on raha. Ja se, mikä liittyy rahan valtaan. Jos otaisi esimerkiksi joku henkilö kuin Soros. Soros on semmoinen, joka on manipuloinut valuutan melkein jokaisessa maassa. Hän on juutalainen, eli ei ole. Ehkä kuuluu joku toisen porukka, joka on hyvin maailmassa erittäin suuri valta. Eikö hänet ole kielletty? Sehän ei saa vissiin Taimaaseen matkustaa Soros enää. En tiedä, toivottavasti, koska hän on manipuloinut myös Taiman valuutta. Eli hän voi kaataa joku valuutta, niin kuin hän... Joo, toi. Brooklyn Bank. Eli ihminen kuin Soros ovat ne todelliset nykypäivän loosin johtajat. He päättävät, miten maailmassa todella tapahtuu. No siksi en tiedä, jos haluatte puhua tästä. Joo, voidaan puhua. Mikä on se Bitcoinin hyöty tässä yhteiskunnassa, että me voimme käyttää jotakin, joka on koko tämä systeemi ulkopuolella, joka ei kuulu enää valtion, ja ne, jotka kontrolloi valtion, se kuuluu meille. Eli te tiedätte varmasti paljon parempi, mikä tämä koko Bitcoin-jutu on. Mutta se on olemassa tämä ylin johto maailmassa, joka on yli kansa. Ei se ulottu Kiinan ja Venäjän luulisin, mutta kyllä se kaattaa koko länsimaailma. Mutta myös mä oon huomannut, että Kiina myös tykkää paljon valuuttojen kanssa manipuloida niitä. Trumpkin on puhunut siitä. Nyt se on kieltynyt Bitcoinin käyttö, mutta koska se haluaa kontrolloida, mitä kansalaiset tekevät, se on se kommunismi on vielä. 97 on ollut George Soros ongelmissa tuolla. Joo, Britanniassa se alun perin tuli tunnetta kuin siellä. Mutta eikö voi sanoa, että on vaan niin fiksu mies keinottelemaan, että... Valtion vika. No tietysti, joo, se on oikein. Jos valtio on niin heikko, että ei pysty taistelemaan heitä vastaan, kyllä siitä on jotakin vika. Mutta tietysti kuka hallitsee valtio on ihmiset, jotka he luovat. Se on. Mitä? Aina johtajan takana on joku rikas bisnesmies.
Ei aina. Siis historia sanoisi esimerkiksi Stalin, Hitler, Mussolini, ne ei sille takana. Siis täytyy olla hyvin vahva. Jos on eikko, raha voittaa helposti. Mutta se täytyy olla hyvin vahva. Sitten hän pystyy pitämään itsenäisyyttä rahan kohtaan. Eli siis politiikka johtaa taloutta, niin kuin on ollut ennen, mutta nyt taas niin, eli on ongelma. Mutta mun mielestä tuo on sitten tyhmää, että sen takia kun Ruotsi ja noi on ollut paljon vapaampia, koska niillä on oma pankki ja ne voi painaa oman rahan, kun Suomihan otti euron käyttöön ja nyt me joudutaan aina lainaa Euroopan rahastolta sen sijaan, että meillä olisi oma keskuspankki. No, en ole ekonomisti, mutta se on totta, että me olemme menettäneet mahdollisuuksia. Esimerkiksi devaluaatio tai revaluaatio ovat olleet yksi keino, joka on joskus pelastanut koko taloutta. Ja nyt EU:n kanssa ei voi enää tehdä. Mutta siis on ollut muita etuja. Ja, no, sekä että, mutta... No, kun sanoit, että turistina kyllä mä olen iloinen, että euro kelpaa eri maissa. Ja mä lapsena piti vaihtaa aina liiroihin. Niin, joo, ja sinne saatte 10 000, ja sille ei voi nyöstä paljon mitään. Täällä puhutaan Rockefelleristä. Niin. No, se on selvä, että Amerikassa se on juurtunut tämä rahavalta. Et se on ne, Rockefeller oli yksi niitä. Ja sitten meillä on Rothschild Euroopassa, tai myös Euroopan ulkopuolella. Miten paljon noilla kuningaskunnilla on vielä valtaa, tai ne on vaikka niinku Ruotsin kuninkaalla Ruotsissa, kun meillä aina esitetään Suomessa lehdistössä, että kuningas on vaan joku vanha ukko, että ei siitä tarvitse välittää, mutta eikö sillä ole tosi paljon, niinku, vai onko no, se vaan symbolista enää? Minä olin monarkisti. Olin monarkisti sen takia, että kuningas tai keisari edustaa koko kansana. Eli otan esimerkiksi Itävallan Unkari, kun se on imperiumi, eli keisarikunta. Eli Franz Josef esimerkiksi, joka oli keisari, siis ei viimeinen, mutta viimeisen edellinen, hän sanoi, että kun hän puhui, hän sanoi, minä puhun minun kansoille, eli monikossa, eli vain yksi kansa. Eli hän edusti kaikki ne nationaliteetit, kaikki ne kansat, jotka muodostavat Itävallan ja Unkarin keisarikunta. Sama esimerkiksi on Taimassa, missä on aika vahva monarkia, mutta Taimassa on taimalaiset plus eri kansat. Eli hän on kaikkien sanotaan päällikkö, kun poliitikko edustaa yleensä vain yhden puolueen ja yhden etnistä ryhmää. Siksi alkoivat ne ongelmat, että taistelut heidän keskenään. Mutta siis kuningas on koko maa yhdistäjä. Ongelma kuningaskunnan kanssa on se, että hyvä kuningas seuraava paha kuningas. Se on aina näin. Seuraava ei ole koskaan sama hyvä kuin edellinen. Ja Suomessa olisi pitänyt olla kuningaskunta. Se tiedät, että kun se tuli itsenäisesti, kuningas oli nimitetty. Ei se kruunattu, mutta nimitetty. Mutta se oli saksalainen prinssi ja sitten kun Saksa hävisi sota, sitten se sanoi, että ei kannata nyt ottaa. Ja sitten se oli, hänelle oli valittu oma residenssi, joka kiinnostava, se on nykyitäinen suurlähetystö siellä Tehtankadulla. Siellä Suomen kuningas olisi. Karl Friedrich olisi pitänyt ottaa. No, papa mulla oli sama sana. Mikä on Jahbulon? En tiedä. Okei, mä... Ja jos tiesin, en kertoisi. Mitä mä oon kuullut? Mä oon kuullut tästä, että tästä maatahan on niin kuin merilaki oikeasti, on tämä
Marinalla niin kuin valitsee tätä, jokainen maa toimii niin kuin yritys oikeasti. Että jokainen maa on niin kuin yritys. Niin luulisi, että se, joka johtaa näitä maita tai haluaa niin kuin tehdä jotain, pitää olla semmoinen fiksu yritys, business, CEO-mies. Et niin kuin, sillä tavalla ne näkee niin kuin maailman ja maa. Kiinni, siellä on taas loosilla. Sen takia on niin kuin passit, että sen takia niin kuin on passeja, että niin kuin, et mennään toiseen. No, jos ymmärrän oikein, mutta kuitenkin siis talous täytyy integroida. Niin me emme voi elää maailmassa, jossa on taloudelliset systeemit, jotka eivät mene yhteen. Koska politiikka voi jakaa meitä, mutta talossa ei. Koska me täytyy myydä ja ostaa. Ja myyn häneltä ja hän ostaa minulta. Eli tämä on sen etu. Taloudessa, että se yhdistää. Me olemme, siis kolonialismi on ollut hyvä ja paha, hyvä, koska kolonialismi, joka oli taloudellinen etu, valloitti osa maailmaa, mutta tavallaan myös toi mukana sivilisaatiota. Mutta jos me katsomme siellä ihmisten näkökulmasta, eikä aina ollut hyvä. Esimerkiksi Etelä-Amerikassa. Siis me menimme sinne ja näin tappoimme alkukansa, mutta toimme taudit ja ne tappuivat heidät. Ja sitä onko oikein antaa meidän uskonto ihmisille, joilla on oma uskonto jo, joka on hyvin juurtunut siihen ja se palvelee oikein hyvin. Mä luin kirjan tästä. Oli siellä ihana Etelä-Amerikan kärjessä siellä ihan lopussa yksi heimo, joka on melkein hävinnyt. Ja lähetyssaanaja meni sinne ja halusi kääntää heidät kristilliseksi. Ja sitten hän täytyi oppia kieltä, paikallista kieltä. Ja hän halusi puhua rakkaudesta, Jumalan rakkaudesta. Ja ne kysyi, miten sanotaan teidän kielelle rakasta. Ja sanot joku sana. No sitten hän sanoi sen. Mutta tuo sana, rakkaus, heidän alkukansan kielessä tarkoittaa avata reidet. Eli ei ollut muuta sana. Eli se, mikä kristinusko halusi osoittaa, eli tämä Jumalan rakkaus, heillä ei ole mitään käsitystä. Eli heillä oli rakkaus, oli juuri vain se. Eli se tarkoittaa siitä, että meidän viesti joskus menee yli heidän kulttuurinsa ja vaihtaa muuta sitä kulttuuria. Ei se ole auttanut yhtään. Eli se päivä, kun ne eivät avannut ennen reidit, mutta ne rukoilevat. Sitten se tarkoittaa suuri muutos, että he olette menettäneet oma identiteetinsä. Joo, esimerkiksi Intiassa on noilla lähetys, kristinuskolla vaikea saada intialaiset kääntymään, kun siellä se on niin juurtunut se niiden omat uskonnot. Niin, joo, se on niin vahva. Siis se hinduismi on ehkä se on vanhin ja varmasti vahvin uskonto. Se. Siinä ei helposti. Mitä sen helposti on juurtunut on siellä, missä kansalle on ollut myös se taloudellinen etu. Eli se kääntäminen oli paljon helpompi. Eli okei, minä otan sinun uskontosi, mutta myös sinun rahasi. Okei, mulla on yksi kysymys sulle. Raamattu, aina mä kysyn täynnä vieraita. Eka sana, että alussa oli sana. Mitä se se on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Eli latinan kiele on verbum, eli se alkuperäinen sana, joka on sitten käännetty suomen kielelle tai muille kielelle, on verbum. Mutta verbum ei ole ainoastaan se sana, mitä nyt käytämme. Verbum tarkoittaa on sana, joka sisältyy jotakin muuta kuin se viesti. Ei ole vain viestintä. Se on, voi sanoa myös salaisuus. Esimerkiksi kreikassa sanotaan mytos. Mytos on se salainen sana, joka sanotaan, kun meillä on se meidän seremoniassa. Eli verbum on samalla maaginen ilmaisu, joka luo realiteetin. Eli magiassa
sana on hyvin tärkeä. Abracadabra, simsalabim. Me tarvitsemme sanoja niin, että me voimme luoda jotakin. Ja teemme oli siis verbum. Eli Sanotaan, että se sana oli Jumala. Niin, se oli viesti. Se viesti, joka me kaikki ymmärrämme, että alun perin oli Jumalan sana, mitä hän sanoi, mutta oli myös keino luoda uuden realiteetti, joka on meidän kristinusko. Eli siellä on, se on vähän kuin ne babuskan, ne venäläiset nuket. Yksi sisällä, toinen ava ja sitten löydät jotakin muuta ja jotakin muuta. Siksi se on Johanneksen evankeliumissa, jossa puhutaan tästä. Ja myös mielenkiintoista, että siis Johannes evankelium on sen kaikin, jossa on enemmän mysteeriä ja salaisuuksia, ja se apokalypsissa lukussa, joka on erittäin mielenkiintoinen, että mitä se hän tarkoitti siitä. Ehkä seuraava matka, kun menet ylöspäin, sinne voit kysyä, miten ne kaikki ne, lohikärmet ja kaikki ne seitsemän sinetti, mitä vaattaa, mitä tapahtuu. Mitä? No niin. Pitääkin lukea se. Mutta siis Johanneksen evankeli, onko se osa Raamattua vai? On. Siis on siis Apokalipsin osa Johanneksen evankeliumi, joka on osa sitten meidän kokonaisuuteen on se Biblia ja Raamattu, mutta jos on suomeksi. Okei, seitsemän pyhän luku. Miksi seitsemän syntiä, mitä ne kertoo sinulle? Johannes puhui seitsemästä sinettistä, eli avataan, ja sitten kun tulee se viimeinen, se on maailman loppu. Eli se on semmoinen progressiivinen, joka voisi tarkoita myös meidän yhteiskunnan progressiivinen tuho. Eli me olemme menossa tavallaan paha suuntaan. Se on ero esimerkiksi hindun ajatuksen kanssa. Hindulaisille meillä on semmoinen kierrossa. Eli se loppu alkaa uudelleen. Ja se svastika nimenomaan symbolisoi myös sitä. Mutta kun kristinuskolla meillä on horisontaalinen kehitys, se alkaa ja se joku päivä loppuu. Eli sen loppu tarkoittaa oikeasti loppua. Niin, se tarkoittaa. Italiaksi sanoo giudizio universale, eli se on se lopullinen. Eli sitten tuomitaan, mitä me olemme tehneet, katsotaan kaikki, ja sinne meni sinne, sinne meni tänne ja sinne jäätään. En tiedä, miten Niko meni sen. Mutta hetkinen nyt siis, kun mä en ajatellut ennen tota svastikaa, minkä takia natseilla oli tommonen ikuis tai tommonen universumin symboli, niin kuin itten, oliko ne kuitenkin esoteerisiä? Joo, kyllä siis natinassosialismissa oli hyvin vahva esoteerinen tendenssi, joka oli syntynyt jo 20-luvulla, oli tämän Tule-Gesellschaft, eli Tule-Society, johon toisesti myös... Mikä tämä on? Mä haluaisin kysyä, koska tuo hakaristi näyttää tosi paljon tuolta. Natsien mystiikassa on ollut tämmöinen. Jää, sitä ei vaan luettaisikään pidän. Niin, se oli muodissa silloin, ei vain Saksassa, koko Euroopassa 20-luvulla tämä eksoterismin liike. Ja Saksassa Hitler oli todennäköisesti hyvin kiinnostunut tästä. Ja sinne tulee seuraan, tuo. Kato, siellä joka okkultistinen. Ei mennä alas, mitä sen tekstissä on. Niin, se sanoo, että on okkultistinen symboli, joka oli tuleseuran käytössä natsimistikassa. Eli Hitler todennäköisesti kuului tämä tuleseura. Eli tämä, kun me puhumme salaisuuksia, meidän puolueet nykypäivän ovat tylsä. ei ole mitään syvempää kuin se poliittinen toiminta, joka on joka päivän toiminta. Mutta silloin nämä esimerkiksi, siis se mitä tekee nationalsosialismi kiinnostavat, on se, että se on syntynyt ei vain poliittisesta
tilanteista, mutta myös tästä tilanteesta. Eli oli silloin Euroopassa tämä hyvin vahva salainen organisaatio, joka sitten mainitsi Blavatsky. Mutta hetkinen, mitäs kun natsit hävisi sodan, niin eihän tuommoinen seura nyt mihinkä häviä? Et jääkö ne sitten... No, se... Mitä niille tapahtuu? Niin, joo. No ne, jotka edustivat sen, esimerkiksi Rudolf Hess oli yksi, no tiedä mitä meille Rudolf Hessille tapahtui. Himmler, ne ihmiset kaikki tekivät aika huono loppu. Onko niitä olemassa enää? Minä olen kirjoittanut kirjaa tästä tulesta ja tule. Mikä nimi? Hyvä kysymys. Onko tässä? Ja just bravo. Miten sinne voisi käyttää? Olen löytänyt kaikki ne jutut. Eli minä olen tutkinut tämä tule, mistä se tulee ja mikä se on. Onko se vain keksitty maa vai onko ollut todellinen maa, joka olisi. Ja tuli semmoinen tulos, että se on sekä fyysinen paikka, todennäköisesti Islanti tai Grönlanti tai joku hyvin pohjoisessa. Kyllä se on pakko tietää, se on 200 sivua melkein tuo kirja. Mikko, minä olen antanut sulle tuo kartta, sulla on. Joo, meillä on täällä ne kartta. Mitä sä näyttänyt sille? Onhan, mä näytin mun karttaa. Mutta samalla se on myös henkellinen symboli, tule. Eli se liittyy aurinkoon, siis pohjoissuunta, se on aurinkon suunta. Ei vain itse, mutta koska pohjoisessa se liittyy kaikki ne indo-eurooppalaiset myytit, eli Apollon, joka oli indo-eurooppalaisen tai hyperboreen kanssa jumala asui pohjoisessa. Eli pohjoisesta tulee sen visaus yhtä paljon kuin idestä. Eli niin Arhihan sanoo aina, että pohjoisesta, että Suomi olisi joku ikivanha kansa. Niin joo, pohjoinen on positiivinen suunta. Tietysti kaikilla on hyvä ja puoli, koska se on myös se on aurinko, mutta on myös yö. Mutta aurinko on tärkeämpi näissä pohjoisten uskonnoissa, kun se, no, näin esimerkiksi tämä aurinkon kultti, joka on hyperborean kultti. Miksi on niin paljon keskitytty aurinkoon, entä kuu? Kuu on feminiinisymboli. Kuu vaihtelee. Eihän kuuta ilman kuuta elämä olisi, se on yhtä tärkeä. Joo, mutta siis on myös uskonnot, jotka palvelevat kuuta. Mutta kuu on nimenomaan tämä, siis aurinko ja kuu. Mies, ahmo, nainen, ahmo. Jin ja yang, me jakamme kaikki kahteen. Ei kolme, siis siksi nykypäivän... Meillä on hyvin vasta tämä keskustelu, että LGTB olisi sama kuin... meillä on kaksi sukupuolta, ei ole kolmatta. Kyllä voi olla velille, jos se on oma asia, mutta... Eikö Taimaa se ole virallisesti kolmas sukupuoli, eli ladyboyt, mun mielestä? On niitä on niin monta, siis Taimassa kaikki meni sekaisin. En tiedä, johtuuko sen ruoasta vai juomasta. Mä olen hyvin varovainen, mitä minä syön siellä. Ei menisi sekaisin sillä tavalla. No, mutta se on myös totta se, että on laajennettu sen toleranssi, se on se, että, mutta kuitenkin tämä perusteellinen juttu on se, meillä on kaksi
elementtiä. Okei, yksi kysymys. Entä tähdet? Me tiedetään esimerkiksi vapaamuraiden tähdet on tosi tärkeä. Raamatussa puhutaan, että Itämaan seuraajat seurasi tähtiä. On Sirius, on Orion, on Pleiades, on nämä. Mitä tähdet kertoo sulle? Mitä tähdet? Onko se sulle, mitä se on, mitä ne on, merkitsee sulle? Onko jotkut tähdet ja tähtimuodostelmat enemmän tärkeitä kuin toiset? Mitä ne kertoo? No, jos me menemme ufologian, se tietysti tähdet ovat erittäin tärkeä, koska ne sieltä me olemme tulleet. En tiedä, onko se totta. Mutta minä ainakin näkisin, että tähti on sama kuin aurinko. Se on jotenkin, jossa on valo ja siksi on positiivinen. Se tuo positiivisuutta. Mutta se kuu on... Esimerkiksi Pyhä Maria joskus on kuvattu, hän seisoo kuun päälle. Eli se tarkoittaa siitä, että sen femininin luonne on... Mikä tuo on klikkaus? Maitreja. Joku tuolla kysyy, että mikä tämä on? Tämä on teosofia. Maitreja. Masters of Ancient Wisdom. Ja koskaan kuullut tästä, mä en tiedä. Se on niin salainen, että sä katsotaan, näkyykö siitä jotain juttu, mikä tää on. Mitä tää tutkittu? Buddhisattva. Joo. Ihan vaikea kysymys. Suomen kielen puhuminen on niin... No ei siinä mitään. Voidaan päättää show tähän ja ehkä part 2. Mutta tämä käärme on mielenkiintoinen. Tuossa on uroboros-käärme, eli käärme tai lohikäärme, joka syö itseään, ja se symbolisoi nimenomaan universumin, ja alku ja loppu. Ja hindukulttuurissa on tämä kali-yuga-idea, joka tarkoittaa, että jotenkin alka-loppu, ja en tiedä, mitä nyt, missä vaiheessa me olemme. Ehkä jossakin. Mutta... Il n'y a pas de religion supérieure à la vérité. Tässä vaiheessa ainakin omasta puolestani haluan kiittää. Paljon uusia tietoja tuli, paljon uusia opetuksia, hyvät keskustelut. Minä kiitän teitä. Minä pyydän anteeksi tästä minun huono suomen kielestä. Ja suomen kieli on se todellinen salaisuus. Ehkä suomen kieli on tarkoituksella vaikeaa. Kyllä, mutta ei siinä. Laitetaan outro pyörimään ja kiitos kaikille. Nähdään sunnuntai. Ei kun lauantai meillä on ehkä se erityisvieras. Katsotaan. Joo. Yes. Moi. Ciao.